Tervetuloa lukion oppimäärän opiskelijoiden tiedot Koski-palvelussa webinaariin. Ja meillä tosiaan täällä näkyy esityksen sisältö. Eli meillä on kaksi osaa tässä. Ensimmäinen osa siirrettävät opiskeluoikeudet ja sitten yleisiä periaatteita. Ja sitten nämä opiskeluoikeuksien tietoryhmät ja opiskeluoikeuden tilat ja rahoitusmuodot. Ja sitten tietysti opiskeluoikeuden lisätiedot. Ja sitten tämä toinen osa, lukion opiskeluoikeuksien suoritustiedot ja lukion oppimäärän opiskeluoikeuden perustiedot. Ja siinähän meillä on nämä kaksi eri lukion opetussuunnitelmaa, eli tämä 2015 ja 2019. Eli niissä on jonkin verran eroavaisuuksia. Ja sitten katsotaan näitä oppiaineita ja kursseja kautta moduuleja ja niiden arviointeja. Ja sitten meillä on vielä erikseen raporttiosuus, missä sitten mä näytän, että miten näitä Koski-palvelusta ladattavia raportteja voi käyttää. Ja meillä on tosiaan aika paljon asiaa tänään käsiteltävänä, 2,5 tuntia aikaa, joten voi olla, että mä joudun vähän hoputtelemaan itseäni tässä. Mutta tosiaan tänään me ollaan niin kuin jaettu tämä nyt sillä tavalla, että me käydään nämä oppimääräopiskelijat tänään läpi ja sitten meillä on sitten oma webinaari aineopiskelijoille. Että nämä on niin kuin aika samaa on, mutta jonkin verran eroavaisuuksia on kuitenkin ja sen takia myös käsitellään nämä eri webinaarissa, koska sitä materiaalia on niin paljon ja sitten vielä nämä kaksi eri opsia vähän monimutkaista asioita vielä lisää. Mutta sitten tuossa raporttiosuudessa on kyse jonkin verran myös aineopiskelijoista, kun mä näytän, että mitä te voitte sieltä tarkastaa. Ensin yleisesti tästä Koski-palvelusta, eli velvollisuus siirtää Koski-palveluun lukiokoulutuksen tiedot. No se on tietysti tuosta ensimmäistä 2018 lähtien. Eli nämä perusperiaatteet monelle teistä varmaan tuttuja. Ja tosiaan säilytetään pysyvästi tiedot Koskessa. Joitain sitten erityisiä henkilötietoja, niin ne niin kuin säilytetään Koskessa vain tietyn aikaa, mutta se on sitten Koski-tiimin tehtävä huolehtia niiden poistamisesta. Mutta nekin säilytetään kyllä sitten pysyvästi. Ja opiskeluoikeuksien periaatteita. Lukion oppimäärän opiskelijoita, eli keitä he ovat. No, opiskelijat, joiden tavoitteena on lukion päättötodistus ja sitten joilla on jäljellä sitä lukiolain määrittämää opiskeluaikaa plus mahdollinen lisäaika kyseessä olevassa oppilaitoksessa. Ja näitähän on sitten myös niin sanotun kolmoistutkinnon suorittajat, eli lukion päättötodistus ja ylioppilastutkinto ja ammatillinen tutkinto. Ja sitten myös nämä aikuisten oppimäärän opiskelijat, jotka tavoittelee koko lukion päättötodistusta. Ja keitä nämä aineopiskelijat sitten on lukiossa? No ne on opiskelijat, jotka ei tähtää lukion päättötodistuksen suorittamiseen kyseessä olevassa oppilaitoksessa. Eli sellaiset aineopiskelijat suorittaa ne sitten kokonaisia oppiaineita tai vain yksittäisiä kursseja tai moduuleita. Ja sitten on nämä niin sanotut kaksoistutkinnon suorittajat, jotka tähtää ylioppilastutkinnon suorittamiseen, mutta opiskelevaa yksittäisiä aineita tai kursseja. Ja sitten tietysti ulkomailta saavat vaihto-opiskelijat, he ovat aina aineopiskelijoita. Ja sitten myös nämä opiskelijat, jotka ovat menettäneet opiskeluoikeutensa lakisääteisen opiskeluajan päättymiseen, eli 4 vuotta plus mahdollinen lisäaika, mutta haluavat jatkaa aineopinnoissa sitten lukion päättötodistuksen tavoittelua. Ja näitä me sitten käsitellään seuraavassa webinaarissa. Ja sitten meillä oli nämä niin sanotut kotimaiset jaksonvaihtajat. Eli jos teillä on sellainen opiskelija, että hän suorittaa sitten jossain toisessa tai menee niin kuin jaksonvaihtajaksi johonkin toiseen lukioon, niin tosiaan pysyy edelleen läsnä tilassa siellä omassa kotilukiossa ja sitten se vaihtolukio luo Koski-palvelun aineopiskelijan opiskeluoikeuden tiedolla muuta kautta rahoitettu. Ja tällöin se valtionosuusrahoitus kohdistuu kotilukiolle ja lukiot sitten sopivat keskenään, että kuinka kotilukio korvaa opinnoista aiheutuvat kustannukset vaihtolukiolle. Ja sitten lukion opetussuunnitelma 2019 ja uudet opiskeluoikeudet. Lukiokoulutuksessa tietysti noudatetaan lukion opetussuunnitelman perusteita ja tämä
lukion opetussuunnitelma 2019. Se peruste astui voimaan 1.8.2021 ja siellä on nuorten OPSille ja aikuisten OPSille sitten linkit tuonne e-perusteisiin, eli omat OPSit. Ja kaikki 1.8.2021 jälkeen aloittavat opiskelijat opiskelevat uudemman opetussuunnitelman perusteen mukaisesti. Ja jos teillä on kysymyksiä siirtymäajasta tai siirtymäajoista, niin niitä voi kysyä sitten OPEHOn sisältöasiantuntijoilta, jos teitä mietityttää nämä. Tämä on jo varmasti tämä uudempi opetussuunnitelma ja aika tuttu. Ja sitten opiskeluoikeudet. Milloin luodaan uusi opiskeluoikeus lukioon? Silloin kun opiskelija aloittaa oppilaitoksessa opiskelun. Tai kun opiskelija vaihtaa oppilaitosta ja sitten aina, jos edellinen opiskeluoikeus on päätetty tilaan eronnut, kautta katsotaan eronneeksi. Ja tässä nyt heti ensimmäisenä huomiona, että tätä katsotaan eronneeksi tilaa käytetään 1.8.2022 jälkeen päättyneillä lukiokoulutuksen opiskeluoikeuksilla. Eli me käytetään nyt tässä esityksessä termiä katsotaan eronneeksi, koska ei tarvitse koko ajan toistaa ja käyttää kumpaakin termiä. Mutta siis tämä ohjeistus koskee myös eronnut tilaan päättyneitä opiskeluoikeuksia. Mutta tämä siis tämä muutos tehtiin sen vuoksi, että lukiolaissa tehtiin noita muutoksia, niin sen takia me muutettiin tämä koskitila myös sitten paremmin vastaamaan sitten sitä, mitä laissa lukee. Ja sitten jos teillä on opiskelijoita, jotka tulee suorittamaan pelkkiä ylioppilastutkinnon kokeita, niin silloin koskipalveluun ei luoda opiskeluoikeutta, vaan sitten kaikki ylioppilastutkintoon liittyvä tieto tulee suoraan ylioppilastutkintolautakunnalta koskipalveluun. Voisi olla, että teillä on omassa opintohallintojärjestelmässä joudutte ehkä käsittelemään niin kuin näitä korottajia jollain tavalla. Sitten kannattaa omalta järjestelmätoimittajalta kysyä että, tai pyytää ohjeita, että miten nämä sinne tallennetaan niin, että ne eivät siirry kuitenkaan koskeen. Eli tosiaan se on hyvä muistaa, että se lukion oppimäärän opiskeluoikeus tosiaan kertoo vain siitä, että onko se oppija saanut lukion päättötodistuksen. Eli sitten sen päättötodistuksen voi saada myös sellainen opiskelija, joka ei koskaan ylioppilastutkintoa suorita. Ja milloin päätetään lukion opiskeluoikeus? No, opiskelija päättää opiskelunsa oppilaitoksessa. Lukion päättötodistukseen tähtävä opiskelija päättää opiskelun saamatta lukion päättötodistusta, ja silloin se katsotaan eronneeksi. Tai sitten jos lukion päättötodistukseen tähdännyt opiskelija saa lukion päättötodistuksen, niin sitten se on valmistunut. Ja tietysti aina pitää päättää opiskeluoikeudet johonkin terminaalitilaan, että ei voi läsnätilaiseksi ikuisiksi ajoiksi jäädä. Ja eroamiseksi tosiaan lasketaan sit myös se, että jos opiskelija siirtyy johonkin toiseen lukioon esimerkiksi. Ja milloin päätetään opiskeluoikeus ja luodaan uusi opiskeluoikeus? Jos opiskelija vaihtaa lukion aineopiskelijasta oppimäärän opiskelijaksi tai toisinpäin, niin näissä tilanteissa pitää aina sitten katsotaan eronneeksi tilaan päättää se oppimäärän opiskeluoikeus ja sitten luoda uusi aineopiskeluoikeus. Eli ei voi jatkaa siis samalla opiskeluoikeudella näissä tapauksissa. Ja sitten myös siinä tapauksessa, että opiskelija vaihtaa suorittamaan vanhasta opetussuunnitelman perusteesta uuden opetussuunnitelman perusteen mukaisesti, niin silloinkin pitää päättää se vanha ja sitten luoda uusi opiskeluoikeus sillä uudella diaarinumerolla. Ja uudella alkamispäivällä myös. Eli se on myös hyvä muistaa, kun päätätte opiskeluoikeuksia ja luotte sitten uuden, kun vaikka siirtyy aineopiskelijaksi tai toisinpäin, että sitten se alkamispäivä on sen opiskeluoikeuden alkamispäivän mukainen, ettei muuten tule niitä päällekkäisiä opiskeluoikeuksia koskeen. Ja sitten niissä tilanteissa, että opiskelijan opiskeluoikeus on päätetty tilaan eronnut tai katsotaan eronneeksi ja opiskelija palaa uudestaan myöhemmin opiskelijaksi. Ja sitten jos opiskelija on valmistunut tai eronnut ja palaa aineopiskelijaksi, se on aineopiskelijan opiskeluoikeus. Ja sitten jos
jo opiskeluoikeutensa päättänyt opiskelija palaa vielä korottamaan pelkästään ylioppilastutkintoon liittyviä kokeita, niin koskipalvelu tosiaan ei voida opiskeluoikeutta. Sitten ehkä siellä teidän omassa järjestelmässä on, ja se opiskelijahan itse sitten esimerkiksi pystyy tarkistamaan nämä IO-tutkintonsa tiedot sitten omaa opintopolusta. Ja voiko opiskelijalla kaksi samanaikaista opiskeluoikeutta? Lyhyt vastaus on, että kyllä voi. Jos opiskelija opiskelee kahdessa eri oppilaitoksessa, niin sitten molempien oppilaitosten tulee luoda ja siirtää oma opiskeluoikeutensa KOSKI-palveluun. Ja se, että luodaanko opiskeluoikeus oppimäärän opiskelijana vai aineopiskelijana, niin sehän riippuu sitten kyseisen opiskelijan tavoitteesta kyseisessä oppilaitoksessa. Eli lukion opiskelija voi olla läsnä tilaisena useammassa oppilaitoksessa kerrallaan. Ja sitten jos opiskelija opiskelee hallinnollisesti samassa oppilaitoksessa sekä päivälukion että aikuislukion puolella, niin sitten ei ole KOSKI-palvelun näkökulmasta tarvetta kahdelle eri opiskeluoikeudelle, vaan ne suoritukset voidaan siirtää saman opiskeluoikeuden alle suoraan. Ja se sitten edellyttää, että on ne sisäiset merkintätavat selkeitä omassa hallinnollisessa prosessissa. Ja vielä tuosta, että just, että kun lukion opiskelija voi olla läsnä tilaisena useammassa oppilaitoksessa kerrallaan, niin tosiaan valtionosuusrahoitusta tulee sitten vaan sille, joka on ensiksi alkanut, vaikka kumminkin olisi valtionosuusrahoitteiseksi merkitty tälle yksinkertaistettuna. Ja sitten, jos teillä on tällaisia oppilaitoksilla vaikka keskenään sopimuksia, että opiskelija opiskelee aineopiskelija toisessa lukiossa, vaikka sellaisia kursseja, joita teillä ei teidän omassa lukiossa voi suorittaa, niin sitten varmaan yleensä joku kulukorvaus sovittu ja sitten se aineopiskelun opiskeluoikeus on muuta kautta rahoitettu. Ja opiskeluoikeuden perustiedot. Meillä on tästä yksi esimerkki. Siellä on tämä varmasti monelle teistä tuttua nämä, eli KOSKEn käyttöliittymässä näyttää tältä, että se näkyy opiskelijan nimi, sitten jos hänellä on henkilötunnus, niin se näkyy, ja sitten oppijanumero näkyy siinä alla. Ja sitten näkyy toi oppilaitos ja opiskeluoikeuden tyyppi. Ja KOSKI-perusteet webinaarissa on käsitelty sitten näitä KOSKEn käyttämiä tunnistenumeroita, jos tarvii sitä, me saadaan piakkoin se tekstitetty tallenne julkaistua meidän Wikisivuilla. Ja sitten vielä nämä opiskeluoikeuden tilat ja lisätiedot, niin ne näyttää tältä siellä käyttöliittymässä. Eli sitten, jos on tuommoinen lisätieto, eli jos on siirretty lisätietoja, niin se pitää klikata auki, jotta näkee ne yksityiskohdat. Ja sitten, jos ei ole siirretty opiskeluoikeudelle lisätietoja, niin sitten ei näytetä tuota lisätiedot kohtaa. Ja sitten jos ei ole oikeutta erityisten henkilötietojen katseluun, niin sitten ei kaikkia lisätietoja voi nähdä. Ja opiskeluoikeuden tilat lukiokoulutuksessa. No, nämähän vähän eroaa riippuen siitä, että onko oppivelvollinen opiskelija vai ei-oppivelvollinen opiskelija. No, mutta läsnätila on sama kummallakin, eli opiskelijan opiskeluoikeus on aktiivinen ja opiskelija osallistuu koulutukseen. Ja oppivelvollisten kohdalla niin pidetään läsnätilassa KOSKEssa myös, jos opiskelija, joka on oppivelvollinen, olisi erotettu määräajaksi. Ja sitten väliaikaisesti keskeytynyt ei-oppivelvollinen opiskelija. Opiskelija on hakenut ja hänellä on myönnetty väliaikainen keskeyttäminen. Opiskelija on vaihto opiskelijana tai opiskelija on erotettu määräajaksi. Ja sitten ei-oppivelvolliset opiskelijat, niillä on vielä tämä katsotaan eronneeksi tila ja valmistunut tila. Eli katsotaan eronneeksi on, että lukion oppimäärän opiskelija lopettaa opinnot oppilaitoksessa ilman, että saa lukion päättötodistusta. Ja sitten valmistunut opiskelija saa lukion päättötodistuksen. Ja nämä kaksi on näitä opiskeluoikeuden päättäviä tiloja. Ja sitten oppivelvolliset opiskelijat, heillä on tämä väliaikaisesti keskeytynyt tila, eli opiskelija on hakenut määräaikaista oppivelvollisuuden suorittamisen keskeyttämistä, tai opiskelija on vaihto-opiskelijana, tai opiskelija on luvallisesti poissa opinnoista ja on myöhemmin valmis
opintoihin takaisin. Ja sitten myös nämä katsotaan eronneeksi ja valmistunut, jotka ovat ihan samat kuin ei-oppivelvollisilla opiskelijoilla. Eli oppimäärä opiskelija lopettaa opinnot oppilaitoksessa ilman, että saa lukion päättötodistusta. Silloin se on katsotaan eronneeksi. Ja sitten, jos hän saa päättötodistuksen lukiosta, niin on valmistunut. Ja taas tämä huomio, että jokainen opiskeluoikeus tulee sitten päättää jossain vaiheessa joko valmistunut tai katsotaan eronneeksi tilaan, että ei saa jäädä roikkumaan läsnä tilaseksi. Mutta ei myöskään mitätöidä mitä päättyneitä opiskeluoikeuksia, vaan se mitätöinti on vaan semmoinen, mitä käytetään, kun on siirretty sellainen opiskeluoikeus, jota ei koskaan ollut olemassa. Eli just koskipalvelussahan puhutaan just näistä opiskeluoikeuden tiloista, ja nämä on sellaisia, että siirretään yhdestä tilan aloituspäivämäärän kanssa, että sinne ei siirretä niin kuin päättymispäivää, vaan se tila sitten päättyy, kun tuodaan sitten se seuraava tila uudella aloituspäivämäärällä. Ja sitten voi ehkä perusperiaatteena sanoa tuosta väliaikaisesta keskeytyksestä, että niin kuin jos vaikka ei oppivelvollinen opiskelija hakee sitä väliaikaista keskeytystä, niin siihen on sitten lähtökohtaisesti sovittu jo joku päättymispäivä, että sitten on tiedossa, että milloin tämä opiskelija olisi niin kuin palaamassa takaisin. Että opiskelija voi sitten tietty hakea lisää uudestaan, jos hän siis tarvitsee lisää tuota keskeytystä. Ja tosiaan tämähän on ehkä kaikista, kun teillä aloittaa uusi opiskelija, niin heti ensimmäinen, ainakin Kosken osalta on, että ennen kuin tietoja tallennetaan, että onko tässä kyse oppivelvollinen opiskelija vai ei-oppivelvollinen opiskelija. Koska se määrittää sitten jonkin verran näitä tietoja. Mutta sitten opiskeluoikeuden tilojen periaatteita, niin sanoin aikaisemmin, niin tosiaan opiskeluoikeuden tilalle merkitään aina alkupäivä, eli se päivä, jolloin tila on alkanut. Esimerkiksi läsnä tilalle merkitään alkupäiväksi päivä, jolloin läsnäolojakso on alkanut, ja sitten katsotaan eronneeksi ja valmistunut tilalle se päivä, jolloin opiskeluoikeus on päättynyt. Aktiivinen tila näkyy käyttöliittymässä aina tummennettuna, ja aktiivista tilaa osoittaa nuoli. Ja sitten meillä on meidän koskiraporteilla, jota me myöhemmin esityksessä katsotaan, niin siellä on semmoinen sarake kuin viimeisin tila, jossa näytetään kronologisesti opiskeluoikeuden viimeinen tila. Eli se itse asiassa menee niin, että jos siellä olisi tulevaisuuteen siirretty vaikka valmistunut tila, esimerkiksi keväällä, voisi olla tällä tavalla, niin se näkyy jo sitten siinä raportilla, vaikka se tila ei niin sanotusti ole vielä alkanut. Mutta katsotaan näitäkin sitten myöhemmin. Ja tuossa on tietty meidän wikisivuille linkki sitten myös, jos tarvitsee. Ja tosiaan tämä materiaali on jo ladattavissa sitten sieltä meidän wikisivuilta myös. Ja opiskeluoikeuden tila läsnä. Sehän tarkoittaa, että opiskelija suorittaa läsnä tilalle merkitystä päivämäärästä alkaen lukiokoulutusta siihen päivän asti, kunnes opiskeluoikeuden tila vaihtuu. Ja tässä esimerkkikuvassa opiskelija on aloittanut lukion oppimäärän opiskelun 10.8.2022, eikä hänellä sitten ole muuta opiskeluoikeuden tilaa, jolloin tämä tila läsnä on tällä hetkellä aktiivinen. Eli tulkitaan, että opiskelija suorittaa tällä hetkellä. Ja tosiaan, että jos teillä on niitä jaksovaihtajia, niin nämä meidän nykyiset ohjeet on sellaiset, että pidetään sitten kotilukiossa läsnä tilassa yhä. Ja sitten opiskeluoikeuden tila väliaikaisesti keskeytynyt. Ja se voi olla, että opiskelija on hakenut ja hänellä on myönnetty opintojen väliaikainen keskeytyminen, jos on kyse tällaisesta ei-oppivelvollisesta opiskelijasta. Ja, tai sitten, että opiskelija on erotettu määräajaksi, ja sekin on, jos ei ole oppivelvollinen opiskelija. Ja sitten, jos opiskelija on vaihto-opiskelijana eikä sinä aikana suorita mitään kotilukioon silloin väliaikaisesti keskeytynyt, ja se koskee kaikkia opiskelijoita. Tai jos opiskelija on hakenut ja hänelle on myönnetty oppivelvollisuuden suorittamisen määräaikainen keskeytys. Tämä on tietysti vaan sitten oppivelvollinen opiskelija. Ja sitten tuossa on tuo kuva, että miltä se sitten näyttää Kosken käyttöliittymässä. Ja sitten opiskeluoikeuden tila katsotaan eronneeksi.
Ja se on sellainen tila, jota käytetään, kun opiskelija on lakannut opiskelemasta oppilaitoksessa valmistumatta, eli saamatta lukion päättötodistusta. Ja sitten tuossa lukiolain 24. pykälässä on sitten opiskelija eronneeksi katsominen, ja siellä on sitten myös enemmän näistä oppivelvollisista, koska heillähän sitten nämä prosessit eroaa niin kuin siitä niistä ei-oppivelvollisten eronneeksi katsomisista. Ja sitten tosiaan tätä katsotaan eronneeksi tilaa käytetään myös niissä tilanteissa, että jos opiskelija menehtyy, niin sittenkin täytyy vain päättää sitten se opiskeluoikeus. Tähän katsotaan eronneeksi tilaan, että meillä ei valitettavasti ole muuta tapaa merkitä. Ja opiskeluoikeuden tila valmistunut. No, lukion oppimäärä opiskelija on siis saanut lukion päättötodistuksen, eli se on lukion opiskeluoikeuden päättävä tila. Ja lukion oppimäärän opiskeluoikeus merkitään tilan valmistunut, kun opiskelija saa lukion päättötodistuksen ja on päättänyt varsinaiset lukio-opintonsa, vaikka opiskelija ei olisi saanut ylioppilastutkintotodistusta. Ja ylioppilastutkintolautakuntahan nykyään hyödyntää lukion oppimäärän suorittamistietoa päätellessään, voiko opiskelijalle myöntää ylioppilastutkintotodistuksen. Ja me käydään tuota vielä läpi myöhemmin tässä esityksessä. Mutta se on niin kuin hyvä tosiaan huomioida, että niin kuin lukion oppimäärän valmistuminen ja ylioppilastutkintotodistus, niin ne on niin kuin kaksi erillistä tietoa. Eli sitten jos teillä opiskelija on päättänyt lukio-opintonsa vaikka keväällä, niin sitten se päätetään valmistunut tilaan, jos hän on siis sen suorittanut keväälle, vaikka hän vielä syksyllä niin kuin jatkaisi YO-tutkinnon tai ylioppilastutkintotodistuksen tavoittelua. Ja tilojen yhteyteen merkittävät rahoitusmuodot. Rahoitusmuodoista yleisesti opiskeluoikeuden tilojen läsnä ja valmistunut yhteydessä perässä tulee näkyä tieto opiskeluoikeuden tilan rahoitusmuodosta. Ja meillähän on tästä nykyään myös koski tiedonsiirtovalidaatio, eli validoidaan sitä, että sieltä tulee varmasti se rahoitusmuoto mukana. Ja lukiokoulutuksessa käytetään rahoitusmuotokoodiston koodiarvoja 1, valtionosuusrahoitteinen ja 6, muuta kautta rahoitettu. Ja rahoitusmuodoista yleisesti. Opetushallituksen valtionosuudet yksikkö julkaisee ohjeet siitä, mitkä opiskelijat kuuluvat lukiokoulutuksen valtionosuusrahoituksen piiriin. Ja sitten on tuolla OPH-sivuilla sitten lisää ohjeita näihin liittyen. Ja oppimäärä opiskelijoiden rahoitus perustuu opiskelijamääriin tilastointipäivinä 21. ja 29. Ja lukion ulkomaiset vaihto-opiskelijat siirretään KOSKI-palveluun aineopiskelijoina. Ja VOS-tiimi lisää vaihto-opiskelijat poiminnassa lukion koko oppimäärän opiskelijamääriin. Opiskelija voidaan lukea samanaikaisesti rahoituksen perusteena olevaksi suoritteeksi vain yhdessä lain soveltamisalaan koulutuksessa. Jos kahdella eri opiskeluoikeudella on molemmilla rahoitusmuotona valtionosuusrahoitteinen, opiskelija luetaan tällöin rahoituksen perusteeksi siinä koulutuksessa, jonka suorittamisen opiskelija tai oppilas on aloittanut ensimmäisenä. Ja rajaus koskee OKM-hallinnon alalta rahoitettavaa perusopetusta, lukiokoulutusta ja ammatillisen koulutuksen opiskelijavuosien laskentaa. Mut sitten esimerkiksi tällaiset päällekkäiset vapaan sivistystyön opiskeluoikeudet tai vaikka ammattikorkeakoulun opiskeluoikeudet, niin nämä ei sitten vaikuta rahoitukseen. Ja tämä koodi 1, valtionosuus, rahoitteinen, ja silloin näkyy pieni kirjoitusvirhe. Opiskelijan tilatietoon läsnä tai valmistunut, niin liitetään tieto valtionosuusrahoituksesta silloin, kun opiskelija on koulutuksen järjestäjän lukiokoulutuksen valtionosuuden perusteena. Ja opiskeluaikahan on lukion oppimäärä opiskelijoilla enintään 4 vuotta. Jos opiskelijalle on myönnetty lisäaikaa opintojen loppuun asti suorittamiseen, on hän lisäajan loppuun asti valtionosuusrahoituksen piirissä. Ja tällöin opiskelijan tilan rahoitusmuotona säilyy valtionosuusrahoitteinen. Ja tosiaan yleensähän opinnot suunnitellaan koulutuksen järjestäjän taholta 3 vuodeksi. Mutta tosiaan
koska se on se tiedonsiirtovalidaatio, että se tarkistaa tänne, että siellä on se rahoitustieto mukana. Ja sitten, että jos opiskelija ei lisäajan aikana saa tätä lukion oppimäärää suoritettua, eli siis sitä päättötodistusta, niin sitten opiskelija lukiolain mukaan menettää opiskeluoikeutensa, ja silloin pitää sitten siirtyä aineopiskelijaksi, jos opiskelija haluaa vielä jatkaa opintoja. Ja valtionosuusrahoitteinen opiskeluaika lukion oppimäärän opiskelijoilla tapauksissa, joissa lukion oppimäärä opiskelijaksi tuleva opiskelija on suorittanut aiemmin lukio-opintoja aineopiskelijana, niin tulee opiskelijan aiemmat lukio-opinnot suhteuttaa lukion koko oppimäärän laajuuteen, kun lukion koko oppimäärän opiskelijalle lasketaan jäljellä oleva opiskeluaika valtionosuusrahoituksen piirissä. Jos opiskelija on ollut aiemmin lukion oppimäärän opiskelija, tehdään jäljellä olevan lukion opiskeluajan laskenta suoraan opiskeluajasta, ei kertyneistä kursseista. Mikäli opiskelijan aiempien lukio-opintojen kestoa ei saada mistään selvitettyä, niin voidaan laskea opintojen kesto aiemmin suoritettujen kurssien tai moduulien määrän suhteesta lukion koko oppimäärän laajuuteen. Koulutuksen järjestäjä joutuu siis itse pyytämään opiskelijalta tiedot hänen edellisistä opiskeluoikeuksistaan tai suorituksistaan arvioidakseen, kuinka paljon valtionosuusrahoitteista opiskeluaikaa opiskelijalla on jäljellä. Ja sitten meillä on tämä toinen rahoitusmuoto, mikä on lukiokoulutuksessa käytössä, eli muuta kautta rahoitettu, joka on koodi 6. Ja tämä liitetään opiskelijan tilatietoon läsnä valmistunut silloin, kun opiskelija ei ole koulutuksen järjestäjän lukiokoulutuksen valtionosuuden perusteen. Eli tämä voisi olla silloin esimerkiksi, jos toinen oppilaitos korvaa opiskelijan opiskelut teille. Tai sitten jos te tiedätte, että opiskelijasta ei tulla saamaan valtionosuusrahoitusta, koska hän opiskelee jossain muualla, jossa hän on aloittanut aiemmin. Ja sitten meillä on esimerkkikuva, kun rahoitusmuoto muuttuu kesken opintojen, eli tämähän on mahdollista lukiokoulutuksessa. Ja tässä esimerkissä olisi kyse vaikka niin sanotun kolmoistutkinnon opiskelijasta, jonka opinnot on alun perin korvannut ammatillinen oppilaitos. Ja sen jälkeen, kun ammatillinen tutkinto on suoritettu, niin sitten opiskelija on siirtynyt suorittamaan pelkästään lukion oppimäärä 1.1.2022 alkaen. Niin silloin se on sitten voitu muuttaa valtionosuusrahoitteiseksi se koulutusmuoto. Ja sitten siirrytään opiskeluoikeuden lisätietoihin. Eli käydään taas läpi ne opiskeluoikeuden lisätiedot, joita käytetään lukion oppimäärä opiskelijoilla. Opiskeluoikeuden lisätiedot pähkinänkuoressa. Ensisijainen käyttötarkoitus on valtionosuusrahoituksen laskenta ja tilastointi. Ja sitten jotkut opiskeluoikeuden lisätiedot on erityisiä henkilötietoja, eli ne on niille virkailijoille, joilla ei ole sit oikeutta nähdä näitä. Tietotyyppinä on yleensä aikajakso, alku- ja loppupäivä, totuus, arvo kyllä tai ei, tai sitten koodisto 5. Ja aikajaksona ilmoitettavissa tiedoissa ei tarvitse siirtää loppupäivä, jos kyseinen etu- tai tukimuotojakso jatkuu opiskeluoikeuden loppuun. Ja tarkemmat ohjeet ja esimerkkejä lukion opiskeluoikeuksien lisätiedoista on Koski-palvelun wikisivuilla. Ja sitten meillä on näihin oppivelvollisiin opiskelijoihin liittyen tämä koulutuksen maksuttomuus lisätieto. Ja sehän on pakollinen kaikille 1.8.2021 tai sen jälkeen alkaville perusopetuksen jälkeisille opiskeluoikeuksille, joissa oppija on uuden oppivelvollisuuslain tarkoittamassa merkityksessä oppivelvollinen. Ja tietoa ei siirretä sellaisiin opiskeluoikeuksiin, joissa oppija ei kuulu laajennetun oppivelvollisuuden piiriin ja jolla ei ole oikeutta maksuttoman koulutuksen uuden oppivelvollisuuslain tarkoittamassa merkityksessä, vaikka koulutuksen järjestäjä tarjoaisi maksuttoman koulutuksen. Eli tämä on hyvä muistaa, että tosiaan niin kuin nimenomaan tämä maksuttomuustieto viittaa siis siihen, tai tarkoittaa sitä oppivelvollisuuslain mukaista maksuttomuutta. Ja Koski-tietomallissa tieto maksuttomuudesta siirretään listana aikajaksoja. Ja aikajaksolle voi siirtää pelkän alkupäivämäärän, jos tietokoulutuksen maksuttomuudesta tai maksullisuudesta säilyy samana koko opiskeluoikeuden ajan aina opiskeluoikeuden päättymiseen saakka. Eli maksullisuuden päättymispäivä ei ole pakollinen tieto, jos koulutus on maksutonta opiskeluoikeuden päättymiseen asti. Ja sehän varmaan suurimmassa osassa tapauksista on näin, että se maksuttomuus
maksuttomuus on sinne opiskeluaikainen päättymiseen saakka. Ja tosiaan tämä on suurimmassa osassa näitä opiskeluoikeuksia, tätä koulutuksen maksuttomuustietoa, niin tulee vaan se yksi jakso tai se alkupäivämäärä. Ja siis tämä tietohan vaikuttaa sitten myös esimerkiksi Kelan tekemiin päätöksiin, eli Kela tarkistelee näitä maksuttomuustietoja, mitä Kosken on tallennettu. Ja sitten meillä on myös tosiaan tarkemmat ohjeet Kosken wikisivuilla tähän, ja meillä on oma esitysmateriaali ja ohjevideo myös olemassa, jos tarvitsee niin kuin lisää ohjeistusta tähän vielä. Mutta siis tältä se näyttää niin kuin Koskessa. Varmaan suurimmalla osalla opiskelijoista on vaan se yksi jakso siellä. Ja se on sitten se maksuton siinä. Ja sitten no, jos kävisi niin, että oikeus tähän maksuttomaan koulutukseen päättyisi, niin sitten siirrettäisiin vain uusi maksullinen lisätieto aikajakso. Eli sitten alkamispäivä sille maksullisuus aikajaksolle. Ja sitten meillä voisi olla semmoinen marginaalitapaus, mitä nyt ei toivottavasti tule vastaan, mutta semmoinen, että kotikunta vaihtuisi ulkomaille, jolloin ei olisi enää oppivelvollisuuden piirissä, niin silloin ei olisi myöskään oikeutta maksuttamaan koulutukseen. Niin sellaisessa tapauksessa niin pitäisi sitten siirtää päättymispäivä tuolle maksuttomuustiedolle. Mutta näitä nyt toivottavasti ei ainakaan kauheasti tule. Ja sitten on vielä tämä toinen lisätieto, eli oikeutta maksuttomaan koulutukseen pidennetty. Ja se on semmoinen lisätieto, joka koskee taas 1.8.2021 tai sen jälkeen opiskeluoikeuksia, joissa oppija kuuluu tai on kuulunut oppivelvollisuuslain piiriin. Ja tätäkään lisätietoa ei saa siirtää oppijoille, jotka eivät kuulu oppivelvollisuuslain piiriin. Ja tieto-oikeuden maksuttoman koulutuksen pidentämisestä niin siirretään listana aikajakso ja aika ja loppupäivä. Eli pidentämispäätöksiä voi ainakin teoriassa olla samalla opiskeluoikeudella useampi. Ja tämän takia tämä on nyt jaettu kahteen osaan tässä, sillä tähän maksuttomuuden pidennystä koskevaan oppivelvollisuuslain 16 pykälään tuli muutos 1.8.2022 alkaen. Ja se muutos oli sellainen, että ennen tätä 1.8.2022 1.8.2021-31.7.2022 niin oikeutta maksuttoman koulutukseen pidennettiin automaattisesti joissakin tilanteissa. Ja sitten jos teillä on tällaisia opiskelijoita, että niillä on tallennettu se pidennys oikeuteen maksuttomasta koulutuksesta ennen 1.8.2022, niin tämä tieto jätetään sinne oppijan opiskeluoikeudelle. Eli se pidennys on yhä voimassa oleva, kun se on myönnetty silloin jo ennen tätä muutosta. Eli ei tarvitse sitten uudestaan hakea pidennystä hakemuksella tämän 1.8. voimaan tulleen lakimuutoksen vuoksi. Ja nyt 1.8.2022 alkaen, niin maksuttoman koulutuksen oikeuden pidennys pitää hakea erikseen hakemuksella, ja sitä voi hakea aikaisintaan 6 kuukautta ennen oppivelvollisuuslain 16 pykälän ensimmäisessä momentissa tarkoitetun maksuttomuuteen oikeuttavan ajan päättymistä. Ja sitten tämä maksuttoman koulutuksen pidentymisen syythän on määritelty siellä oppivelvollisuuslaissa. Eli millä perusteella voi hakea ja voi myöntää sitä pidennystä. Ja tässä on esimerkkikuva, että tämä oppija olisi vaikka 6 kuukautta ennen sitä maksuttomuuden päättymistä tai aikaisintaan silloin kesällä 2024 hakenut sitten tätä pidennystä ja se olisi hänelle myönnetty, niin se olisi sitten tällä tavalla siirrettäisi Koskeen. Eli tuolle oikeutta maksuttomuuteen pidennetty, niin siihen, sille tulee siirtää sitten aina toi loppupäivämäärä myös. Ja sitten meillä on pidennetty päättymispäivä, lisätieto, se on kyllä tai ei, ja se on erityinen henkilötieto. Eli se ei sitten näy sellaisille virkailijoille, joilla on, ei ole siis sellaista koski oikeutta
johon sisältyy tämä erityisten henkilötietojen katseluoikeus. Ja tämä pidennetty päättymispäivä lisätieto tulee merkitä, jos opiskeluajalle on myönnetty lisäaika opintojen loppuun saattamiseksi, jos koulutuksen järjestäjä myöntää lisäaikaa erityisestä syystä opiskelujen loppuun saattamiseksi. Niin tälle opiskeluoikeuden tiedosta pitää löytyä se lisätieto pidennetty päättymispäivä kyllä. Ja lisäajalla oleva opiskelija lasketaan valtion osuusrahoituksen perusteeksi. Ja lisäajasta, missä tilanteissa sitä myönnetään, löytyy esimerkiksi hallituksen esityksestä lukiolaiksi. Ja lukiolain mukaan opiskelija menettää opiskeluoikeutensa, jos ei ole saanut suoritettua opiskeluitaan loppuun myönnetyn lisäajan päättyessä. Ja tällöin opiskeluoikeus pitää päättää tilan katsotaan eronneeksi. Ja silloinhan opiskelija ehkä mahdollisesti sit siirtyy aineopiskelijaksi ja sitä tavoittelee vielä päättötodistusta. Ja se on sitten uusi opiskeluoikeus. Käydään sitten seuraavassa webinaarista enemmän aineopiskelun opiskeluoikeuksia läpi. Ja sitten meillä on ulkomaanjaksot, lisätieto, eli se koostuu aikajaksosta, maasta ja kuvauksesta. Ja nämä ulkomaanjaksot merkitään, kun se opiskelija on opiskeluihin liittyvillä ulkomaanjaksoilla. Tämä ulkomaanjaksotieto koostuu aikajaksosta, maasta, jossa vaihto on suoritettu, sekä kuvauksesta ulkomaanjakson sisällöstä. Ja opiskeluaikainen tilaksi merkitään jakson ajaksi joko läsnä tai väliaikaisesti keskeytynyt, riippuen siitä, keskeyttääkö opiskelija opinnot kotilukiossa ulkomaanjakson ajaksi. Ja sisäoppilaitosmainen majoitus. Tämä on myös aikajaksotieto ja erityinen henkilötieto. Ja koulutuksen järjestäjän oikeudesta järjestää koulutusta sisäoppilaitosmaisena majoituksena määrätään koulutuksen järjestämisluvassa. Ja opiskeluoikeuden lisätieto sisäoppilaitosmaiden majoitus kirjataan ne aikajaksot, jolloin opiskelija asuu pääasiallisesti oppilaitoksen asuntolassa, jossa tarjotaan sisäoppilaitosmaista majoitusta. Ja tässä esimerkkikuvassa niin siellä on kaksi aikajaksoa siirretty. Ja sitten meillä on vielä erityisen koulutustehtävän jakso, joka on aikajaksoja koodista 5. Eli jos opiskelija opiskelee lukiossa, jolle opetus- ja kulttuuriministeriö on myöntänyt erityisen koulutustehtävän luvan, opiskelijan opiskeluoikeuden lisätiedoissa pitäisi näkyä erityinen koulutustehtävä ja siihen liittyvä aikajakso tai aikajaksot. Ja aikajaksolla ei tarvitse olla päättymispäivää, jos opiskelija on erityisen koulutustehtävän mukaisessa koulutuksessa koko opiskeluoikeutensa päättymiseen saakka. Ja erityisen koulutustehtävän jaksojen selitteet merkitään Koskipalvelun koodiston mukaisesti. Siellä on se Koskipalvelun erityisen koulutustehtävän koodisto. Ja koodistossa olevista koodiarvoista on käytettävissä vain numeraaliset koodiarvot 101-109. Ja tässä on esimerkki kuvassa tämä erityisen koulutustehtävän jakso alkanut 10.8. ja tehtävä on liikuntaan tai urheiluun painottuva. Ja sitten tässä voisi vielä tähän erityisen koulutustehtävään palata, niin tämä on tosiaan, että kaikki nämä lukijat, joilla on tämä erityisen koulutustehtävän lupa ja se opiskelija opiskelee nimenomaan erityisen koulutustehtävän mukaisesti, niin pitää sitten siirtää tämä lisätieto erityisen koulutustehtävän jaksosta. Ja tätä pystyy tarkistamaan KOSKI-raporteilta hyvin, että kaikilla opiskelijoilla, joilla pitäisi tämä tieto olla, niin se myös on. Ja me katsotaan sitäkin sitten siellä raporttiosiossa tarkemmin. Sitten näihin opiskeluoikeuksien suoritustietoihin ja suorituksen perustiedot. Ja tämä on varmaan peruskauraa monelle. Ja nyt taas kun meillä on nämä kaksi eri optiota, niin tässä on nyt ensin lukion oppimäärän suoritustiedot LOPS 2015. Eli se on semmoinen, että siellä on se yksi päätason suoritus. Suorituksen perustiedot ja sitten suoritus kesken tai suoritus valmis. Ja sitten siellä on oppiaineet ja kurssit. Kyllä tuolla tavalla sitten. Ja siinä on toi tiimalasi silloin, kun se oppiaine ei ole vielä valmis. Eli sille ei ole arvosanaa. Ja sitten sitten on lukion oppimäärän suoritustiedot LOPS 2019, niin se miten tämä ero tuosta aikaisemmasta, siellä on tietysti tämä eri diarinumero,
joka näkyy tuossa pinkissä ruudussa. Ja samalla tavalla yksi päätason suoritus ja sitten suorituksen perustiedot. Ja suoritus kesken tai suoritus valmis. Ja sitten oppiaineet ja moduulit. Eli kurssien sijaan on nämä moduulit. Eli miten tämä eroaa oikeastaan toi diarinumero ja sitten tosiaan toi moduuli. Mutta ulkoasullisesti niin on hyvin samanlainen. Ja sitten tietty myös tämä yhteislaajuus. Niin vanhassa LOPSissahan oli kursseja, niin mutta uudessa on sitten opintopisteet. Ja sitten LOPS 2019 erityinen tutkinto, eli lukiolain ja oppivelvollisuuslain mukaan opiskelija voi suorittaa lukion oppimäärän erityisen tutkinnon kokeina. Opiskeluoikeudella merkitään tällöin suorituksen tietoihin tieto siitä, että tutkinto suoritetaan erityisenä tutkintona. Eli se näkyy tosiaan siinä suorituksen tiedoissa. Suoritettu erityisenä tutkinto. Kyllä. Eli jos on kyse tällaisesta erityisestä tutkinnosta, jossa tämä opiskelija ei osallistu opetukseen, niin sitten tämä tieto voidaan koskea. Ja sitten on puheviestintätaitojen päättökoe. Tässä uudemmassa LOPSissa opiskeluoikeudella siis on mahdollista tallentaa tieto lukio-opiskelijan suorittamasta äidinkielen ja kirjallisuuden oppiaineen yhteydessä suoritettavasta puheviestintätaitojen päättökokeesta. Ja se näkyy myös siellä suorituksen tiedoissa. Puhvikoe ja arvosanakuvaus ja arviointipäivä. Ja sitten on LOPS 2019 suullisen kielitaidon kokeet. Opetussuunnitelman perusteiden mukaan todistusvalinnaisiin opintoihin kuuluvasta suullisen kielitaidon kokeesta annetaan päättötodistuksen liitteenä. Suullisen kielitaidon kokeiden suoritukset tallennetaan erikseen suorituksen tietoihin, jos opiskelijalle on annettu todistus valinnaisiin opintoihin kuuluvasta suullisen kielitaidon kokeesta. Ja oman äidinkielen opinnot. Kun opiskelija opiskelee täydentäviä erillisrahoitettuja oman äidinkielen opintoja. Ja toisin kuin muut opinnot, niin oman äidinkielen opinnot kirjataan näkyviin suorituksen perustietoihin. Eli sielläkin näkyy tuo arvosana, arviointipäivä, kieli ja laajuus suorituksen perustiedoissa ja oman äidinkielen opinnot. Ja sitten on päättötodistuksen vahvistus ja valmistuneeksi merkitseminen. Eli kun opiskelija saa lukion päättötodistuksen, niin sitten päättötodistuksella näkyvät oppiaineet arvioidaan. Päätason suoritus vahvistetaan ja opiskeluoikeus päätetään tilaan valmistunut opiskeluoikeuden päättymispäivänä. Ja jälleen kerran hyvä muistaa, että lukion päättötodistus ei siis ole sidoksissa siihen, että saako se opiskelija ylioppilastutkintotodistusta samaan aikaan vai ei. Ja sen voisi ehkä vielä tästä sanoa, että meillä on nykyään koskessa validaatiot siitä, että on tämä tietty määrä kursseja tai moduuleja, kun se tästä uudemmasta LOPSista, että pystyy merkitsemään tämän tai vahvistamaan suorituksen ja merkitsemään valmistuneeksi, niin pitää sitten olla, tai pitää muutenkin olla sitten tunnustettuna vanhat opinnot, jos hän on opiskelija jossain muualla vaikka suorittanut lukio-opintoja ja ne tulee niin pitää sitten muistaa ne tunnustaa sinne koskeen. Ja kuten tässä kuvasta näkyy, niin tämä lukion oppimäärä suoritettu tieto, joka näkyy tuossa kuvassa, niin se näkyy siinä opiskeluoikeuden tilan alla. Ja tässä tapauksessa näkyy lukion oppimäärä suoritettu kylläkin, tämä on valmistunut tässä. Niin se tulee automaattisesti tuosta valmistunut tilasta tai vahvistettu tilasta. En ole nyt ihan varma, kumpi sen tekee, mutta tästä päästään seuraavaan diaan. Eli tämä lukion oppimäärä suoritettu tieto, niin tämähän on semmoinen tieto, jota ylioppilastutkintolautakunta hyödyntää. Ajatellessään, että saako oppia ylioppilastutkintotodistuksen. Ja ennen kuin lukion oppimäärä suoritettu tieto voidaan merkitä oppijalle, niin sitten tulee oppijan olla suorittanut tarvittavat opinnot sekä ne tulee olla tallennettuna tai tunnustettuna kyseiselle opiskeluoikeudelle.
Ja tämä tieto tallennetaan KOSKI-palveluun erillisesti niille lukion oppimäärän suorittaville opiskelijoille, joiden tavoitteena on lukion päättötodistus ja tietysti joilla on sitten jäljellä lukiolain määrittämää opiskeluaikaa tai mahdollista lisäaikaa kyseessä olevassa oppilaitoksessa. Kun se koko lukion oppimäärä on suoritettu, mutta tämä opiskelija vielä suorittaa muita lukion opintoja, eikä sitten opiskeluaikautta haluta vielä päättää tilaan valmistunut. Eli näissä tilanteissa voi viedä tämän lukion oppimäärä suoritettu tieto kyllä sinne KOSKEen, mutta ei tarvitse vielä merkitä sitä tilaa valmistunut, vaan se riittää, että se lukion oppimäärä suoritettu tieto on siellä KOSKEssa, niin silloin tämä ylioppilastutkintolautakunta saa sen tiedon, että tälle opiskelijalle voi myöntää ylioppilastutkintotodistuksen. Ja tämä tieto tosiaan tallentuu automaattisesti lukion oppimäärä opiskeluoikeuksille, kun opiskeluoikeuden suoritus on vahvistettu ja tilaksi muutetaan valmistunut. Eli sitä ei näille suurimmalle osalle opiskelijoista, jotka opiskelevat lukion oppimäärää, niin varmaan tarvitse erikseen siirtää, koska varmaankin siirrätte samaan aikaan sitten tämän vahvistuksen ja valmistunut tilan. Ja tästä ylioppilastutkintolautakunnan hyödyntämistä KOSKI-tietovarannon tiedoistahan järjestettiin webinaari silloin keväällä 2022. Se tallenne- ja webinaarimateriaali löytyy vielä tuolta meidän wikisivuilta. Ja siellä on myös se oli yhdessä ylioppilastutkintolautakunnan kanssa järjestetty webinaari, niin siellä oli sitten myös heidän puolelta esittäjä paikalla. Ja sitten lukion oppimäärä suoritettu tiedon merkitsemisestä lukion oppimäärän suorittaneille lukion aineopiskelijoille, niin niitä sitten käsitellään seuraavassa webinaarissa. Ja tältä tämä tosiaan näyttää sitten siellä KOSKEn käyttöliittymässä esimerkiksi, eli lukion oppimäärä suoritettu kyllä. Ja toi on se, mikä riittää ylioppilastutkintolautakunnalle, että ne saa sen tiedon, että voi myöntää se päättötodistuksen. Tai siis ylioppilastutkintotodistuksen. Ja sitten meillä olisi oppiaineet ja kurssit kautta moduulit. Ja oppiaineet, nehän siirretään joko käyttämällä valtakunnallisia yleissivistävien oppiaineiden koodiarvoja tai sitten paikallisina oppiaineina. Ja paikallisen oppiaineen nimen perässä näkyy asteriski. Ja meillä on valtakunnallisten oppiaineiden koskikoodisto. Siihen on linkki tuossa materiaalissa. Ja lisäksi opetussuunnitelmassa mainitut muut lukio-opinnot siirretään KOSKI-palveluun niin, että ne näkyy omina niin sanottuina oppiaineriveinään. Muut suoritukset, aiteiden väliset kurssit ja teemaopinnot. Ja sitten muiden lukio-opintojen siirtämiseen on sit omat koodiarvot ja koodisto. Oppiaineen oppimäärä kautta kielivalinta. Ja osaan oppiaineistahan tulee lisäksi siirtää oppiaineen oppimäärä tai se kielivalinta, muun muassa äidinkieli, matematiikka, toinen kotimainen kieli, vieraat kielet. Näissä käytetään myös KOSKI-palvelun määrittelemiä koodistoja. Ja KOSKI-palvelun tulee siirtää vain opiskeltavan oppimäärän mukainen oppiaine. Ja jos opiskelija vaihtaa oppimäärää, niin sitten tulee KOSKI-palveluun siirtää vain uuden oppimäärän mukainen oppiaine ja opiskelijan suorittamat kurssit tai moduulit siirretään uuden oppimäärän oppiaineen alle sen mukaisesti kuin opetussuunnitelman perusteissa tai paikallisessa opetussuunnitelmassa määrätään. Eli jos teillä vaikka on näitä opiskelijoita, jotka vaihtaa oppimääriä vaikka matematiikasta, pitkästä matematiikasta lyhyen, niin sitten KOSKEen ei tule kahta matematiikkariviä, vaan sitten nämä kaikki aiemmin suoritetut kurssit tai moduulit tunnustetaan siihen uuden oppimäärän alle niiden vastaavuusperiaatteiden mukaisesti. Ja tässä on nämä oppiainerivit tuossa LOPS 2015, että miten se näkyy. Eli tuossa on nyt noin teemaopinnot esimerkiksi vielä sellaiset, että niille joutuu siinä vanhassa OPSissa vielä sit siirtämään niin kuin oppiaineelle tavallaan arvioinnin S, koska tavallaan KOSKI sen tuossa vaatii, mutta sitten me ollaan uudessa LOPSissa tehty niin, että sitä ei enää tarvitse tuollaisena niin kuin kokonaisuutena arvioida. Katsotaan sitäkin kohta.
Mutta tosiaan tuossa näkyy äidinkieli ja kirjallisuus ja sitten sen oppimäärä. Ja sitten tuossa on tietotekniikka, se on paikallinen oppiaine, eli siinä on se asteriski. Ja sitten siellä näkyy myös toi Koskipalvelussa, toi Koskipalvelun laskema kurssien keskiarvo siinä oppiainerivillä. Tosiaan tuohon teemaopintoihin, niin esimerkiksi niin pitää siirtää tässä vanhemmassa lopsissa niin se arvosana S siihen niin sanotun oppiaineen arvosanaksi, että vaikka näitä ei kokonaisuutena arvioida, koska tässä vanhassa lopsissa on niin kuin arvioitu koko se oppiainetaso, mutta että tätä ei siinä uudemmassa lopsissa sit enää ole. Siinä ei tarvitse erikseen sit oppiainetasolla enää siirtää. Tosiaan tässä on kurssien laajuus on se, tai kurssi on se laajuusyksikkö tässä. Ja sitten tämä uudempi LOPS 2019, niin siellä aika samalta näyttää tosiaan, kuten tuossa näkyy, niin nuo teemaopinnot, lukiodiplomit ja muut suoritukset, niin niille ei enää ole tuota arvosanariviä. Eli niille ei tosiaan enää tarvitse sellaista siirtää sitten. Ja ne näkyy niin kuin omina oppiaineriveinä kuitenkin, vaikka ne ei varsinaisesti ehkä niin kuin oppiaineita olekaan. Ja sitten taas paikallinen oppiaine valinnainen näkyy siinä ja siinä asteriski perässä. Ja sitten näissä keskeneräisissä, joille siis tulee arviointi tai arvosana niin oppiainetasolle, niin niissä näkyy tuo tiimalasi, niin kauan kun se on kesken. Ja sitten laajuutena on tietysti toi opintopisteet, ja siinä on erikseen näkykoskessa hyväksytysti arvioidut ja sitten se kaikki arvioidut. Ja sitten kurssit, eli ensin tämä LOPS 2015. Nehän siirretään Koskipalveluja joko valtakunnallisina kursseina tai paikallisina kursseina. Ja valtakunnallisissa kursseissa käytetään e-perusteista johdettua kurssikoodistoa. Ja paikallisten kurssien koodin perässä näkyy asteriski. Ja lisäksi kursseille siirretään kurssin tyyppi, pakollinen, soveltava tai syventävä. Ja kurssin tiedossa näkyy kurssin laajuus, kurssin tyyppi, paikallisen kurssin kuvaus, tunnustamisen tiedot, jos kurssi on tunnustettu. Kurssin suoritus, kielitieto, jos kurssi on suoritettu suullisena kielikokeena ja tieto, jos kurssi on suoritettu lukiodiplomina. Ja siis paikallisilla kursseillahan pitää sitten siirtää tai olla se koulutuksen järjestäjän päättämä koodi. Eli, ja sitten myös nimi ja kurssikuvaus ennen kuin se voidaan siirtää. Eli tosiaan vaaditaan se kuvaus esimerkiksi siihen mukaan. Ja sitten jos tämä käy silleen, että joku paikallinen kurssi ei siirry koskeen, niin kannattaa tarkistaa, että se kurssi on määritelty oikein siellä omassa opintohallintojärjestelmässä. Ja tässäkin on pystynyt siirtämään tuon kurssin laajuuden, vaikka lähtökohtaisesti kurssin laajuus on se yksi kurssi. Ja kurssin suorituskielihan tarvii siirtää vain, jos se on muu kuin se opetuskieli. Ja tässä on nyt kaikki nämä mahdolliset tiedot, mitä pystyy kurssille tallentamaan, kuten tunnustaminen. Ja sitten arvosana ja arviointipäivä, eli tämä ei vastaa oikeaa tilannetta sitten tämä. Mutta siellä näkyy nämä tiedot, mitä on pystynyt tallentamaan, tai pystyy tallentamaan. Ja sitten meillä on nämä moduulit, eli LOPS 2019 osasuorituksia. Eli no se on ehkä hyvä huomioida, että tosiaan näitä kursseja ja moduuleita, niitä ei voi käyttää ristiin, vaan yhdessä opiskeluoikeudessa voisi olla vaan jompaa kumpaa sen mukaan, että minkä perusteiden mukaan opiskelija opiskelee. Mutta näissä siis uudemman LOPSin opintosuoritukset, niin ne siirretään Koskipalveluun joko valtakunnallisina moduuleina tai paikallisina moduuleina. Ja sitten jos paikallisessa opetussuunnitelmassa on suunniteltu opintojaksoja, jotka yhdistää useampia moduuleja, niin moduulit on sitten kuitenkin siirrettävä erillisinä, ja jokaisella moduulilla tulee olla arvosana. Ja valtakunnallisissa moduuleissa käytetään e-perusteista johdettua moduulikoodistoa.
ja moduulille siirretään tieto, onko moduuli pakollinen, kyllä tai ei. Ja moduuliarviointi on arvosana plus arviointipäivä. Ja moduuleille on pakollista siirtää moduulin laajuus opintopistein. Ja paikallisten moduulien koodin perässä näkyy asteriski. Lisäksi moduulin tiedossa näkyy paikallisen moduulin kuvaus, tunnustamisen tiedot, jos moduuli on tunnustettu, sekä moduulin suorituskieli, jossa on eri kuin opetuskieli. Ja tuossa on linkki myös tuonne KOSKI-ohjeisiin. Mutta tosiaan nämä tiedot viedään siis niinku paikallisina KOSKEen. Et jos teillä on semmoisia vaikka tää olisi paikallisia opintojaksoja, jotka eivät sisällä yhtään niinku valtakunnallista moduulia, niin ne siirretään sitten KOSKEen paikallisina niinku moduulitasona, tasolla eli moduuleina KOSKEen. Ja sitten jos teillä olisi opintojaksoja, jos on yhdistetty valtakunnallisia moduuleita ja paikallisia opintojaksoja, niin sitten ne siirretään kuitenkin erikseen. Eli sitten se esimerkiksi valtakunnallinen moduuli ja paikallinen moduuli. Eli siellä opintohallintojärjestelmässä niin pitää kuitenkin sitten määritellä nämä niin kuin irrallaan toisistaan. Ja ne on myös arvioitu irrallaan, vaikka ne olisi osa samaa opintojaksoa. Eli sitten jos siihen niin kuin annetaan. Vaikka annetaan niin kuin yksi arvosana, niin sitten näille molemmillehan pitää sitten siirtää erikseen sitten se sama arvosana. Ja moduulin tiedot. Tähänkin on nyt laitettu nämä kaikki. Tai itse asiassa ei ole ihan kaikki laitettu, mutta siellä kuitenkin tässä tapauksessa näkyy toi nimi, laajuus, pakollinen arvosana, arviointipäivä ja sitten tässä tapauksessa on kyse tunnustetusta moduulista. Ja sitten, että jos ei ole kyse tunnustetusta moduulista, niin sitten sitä tunnustettu tieto ei tietenkään näy. Ja tässä esimerkiksi, tässähän voisi olla se suorituskieli vielä mukana, mutta jos se on sama kuin opetuskieli, niin sitten sitä ei siirrä. Ja sitten, jos tämä olisi paikallinen moduuli tai opintojakso, niin sitten siinä pitäisi näkyä se paikallinen koodi ja opintojakson kuvaus myös. Tai itse asiassa mä en ole varma, näkyykö se koodi siinä, mutta ainakin se kuvaus näkyisi. Ja sitten arvioinnin periaatteita. Kurssien ja moduulien ja oppiaineiden arvioinnissa noudatetaan opetussuunnitelman perusteita. Ja yleissivistävässä koulutuksessahan KOSKI-palvelu hyväksyy numerisen arviointiasteikon 4-10. Sekä koodiarvot S, joka on yhtä kuin hyväksytty / suoritettu, sekä H, joka on yhtä kuin hylätty. Ja oppiaineiden arvioinnit tulee siirtää KOSKI-palveluun opintohallintojärjestelmästä. Ja KOSKI-palveluhan ei laske oppiaineille päättötodistuksessa näkyvää arvosanaa, vaan sitten nämä oppiaineiden arvioinnit pitäisi siirtää sit vasta silloin, kun oppiaine on kokonaisuudessaan suoritettu ja sille annetaan päättöarvio. Ja jos opiskelija on vapautettu jonkin oppiaineen opiskelusta, kyseistä oppiainetta ei siirretä KOSKI-palveluun ollenkaan. Ja sitten LOPS 2015 osalta niin kaikki oppiaineen rivit pitää olla vahvistettu suoritusmerkinnällä, vaikka suoritusta ei arvioitaisi kokonaisuutena. Eli oppiaineen arvosanaksi pitää merkitä S. Ja tässä LOPS 2019, niin sellaisille oppiaineriveille, joita ei arvioida kokonaisuutena, niin ei tarvitse siirtää arviointia. Näitä on esimerkiksi muut suoritukset tai teemaopinnot. Ja KOSKI-palveluhan ei sit salli lukion oppimäärän merkitsemistä valmiiksi, jos sillä opiskelijalla on oppiaineita, joille ei ole merkitty arviointeja. Ja sitten moduulin tai kurssiarvosanan korottaminen. Lukion moduuleille tai kursseille on mahdollista merkitä arviointeihin lista arvosanoja. Jos se opiskelija korottaa kurssiarvosanaa tai moduuliarvosanaa, niin siirretään sille sit molemmat arvioinnit, eli arvosana plus arviointipäivä. Ja tämä on otettu käyttöön 1.1.2022. Näkyy sitten tuolla tavalla siellä KOSKEssa. Ja sitten siinä KOSKEn näyttämässä listassa, niin siinä näytetään sitten aina se paras arvosana, kuten tässä esimerkkikuvassa, niin arvosana 9 näkyy siinä rivillä. Mutta se aiempi arvosana on siinä kurssin tai moduulin tiedossa.
voidaan siirtyä tähän raporttiosioon. Joku voi huutaa, jos ei tämä esitys näy, mutta mä oletan, että näkyy. Eli käydään läpi tätä, että miten näitä raportteja pystyy käyttämään koskidatan laadun varmistamisessa. Ja yleisesti tästä koskidatan laadun valvomisesta, eli koulutuksen järjestäjä on sietämiensä tietojen rekisterinpitäjä. Eli koulutuksen järjestäjä on omalta osaltaan vastuussa siitä, että siirretyt tiedot ovat koko ajan pääsääntöisesti oikein. Eli kun koulutuksen järjestäjä on se ainoa, joka voi oikeasti tietää, että onko se koskeen siirtynyt tieto oikein vai ei. Että just se sisään tulevan tiedon sisällöllinen kokonaisvaltainen validointi koneellisesti, niin sehän on käytännössä mahdotonta, koska se tiedon puuttuminen tai mukana oleminen voi olla joko oikein tai väärin riippuen kontekstista. Eli just se, että joku tieto on tai se puuttuu, niin se riippuu ihan hyvin monesti sit siitä kontekstista. Mutta sitten on monta sellaista asiaa, mitä me myös pystytään validoimaan ja pyritään myös validoimaan tai kehittämään sellaisia validoita, että auttaisi teitä myös siirtämään tai niin kuin pitämään kunnossa tätä datan laatua. Esimerkiksi se, että läsnä ja valmistunut tilojen mukana on aina se rahoitusmuoto. Esimerkiksi tällaisia me pystytään validoimaan. Mutta se on myös hyvä tietää, että just se onnistunut tiedonsiirto, niin sehän ei tarkoita, että tiedot on siirtyneet oikein. Sen takia just pitää tarkistaa ja valvoa sitä siirrettyä dataa. Että just, että kun sitä sisällöllistä voidaan niin kuin validoida kovin pitkälle sitä sisällöllistä, tai sitä, että ne ovat siirtyneet niin kuin sisällöllisesti oikein, niin sen vuoksi just olisi tärkeää, että koulutuksen järjestäjä kehittää niitä prosesseja, joilla se koskipalvelu siirrettävän datan laatu niin on hyvä ja sitä voidaan valvoa. Ja sitten meidän koskitiimin tehtävä ja opintohallintojärjestelmätoimittajien tehtävä sitten on myös kehittää näitä työkaluja ja ohjeita ja raportteja esimerkiksi ja validaatioita, jotka sitten mahdollistaa sen datan laadun valvonnan. Ja sitten nämä koskitietojen tarkastus tai tarkistusraportit. Eli tietysti tämä tietojen tarkistaminen yksi opiskeluoikeus kerrallaan, niin sehän on lähes mahdotonta riippuen siitä koulutuksen järjestäjän koosta. Ja meillä on lukiokoulutuksen järjestäjille tarjolla erilaisia raportteja siellä meidän raporttikäyttöliittymässä. Ja näitä raportteja pystyy sitten lataamaan sellaista tai tulostamaan sellaiset virkailijat, joilla on se erityisten henkilötietojen katseluoikeus. Ja kannattaa huomioida, että nämä raportit perustuu siihen vuorokauden vanhaan dataan, joten se tietojen korjaus koskitietovarantoonhan ei näy heti raportilla. Eli jos te teette joku korjauksen johonkin yksittäiseen opiskeluoikeuteen esimerkiksi, niin kannattaa käydä suoraan Kosken sieltä käyttöliittymästä katsomassa sen opiskelijan tiedot, että onko se siirtynyt oikein. Ja meillä on niin kuin, mitä raportteja koskitietovarannosta on ladattavissa, niin on nämä tunnuslukuraportit. Ja niille on sitten omat raportit sekä opiskelijamäärille että sitten kurssi- ja opintopistekertymille. Ja sitten on opiskeluoikeus- ja suoritustietojen tarkistusraportti. Ja sitten vielä tämmöinen yleinen raportti, joka on kaikille, niin kuin, kaikille koulutusmuodoille yhteinen, eli päällekkäisten opiskeluoikeuksien raportti. Ja näitä Kosken raportteja voi hyödyntää manuaaliseen tai sitten automatisoituun tietojen tarkistamiseen kautta datan laadun valvontaan. Ja raportit perustuu tosiaan edellisen vuorokauden dataan, jota se tietojen korjaus koskitietovarantoon ei heti näy raporteilla. Ja meillä on myös suunnitella muita parannuksia sekä manuaaliseen että automatisoidumpaan datan laadun varmistukseen. Ja tietysti tämä tietojen tarkistus sit edellyttää, että koulutuksen järjestäjällä on itsellään käsitys siitä, mitkä on ne niin sanotut oikeat tiedot, sekä sitten mahdollisuus ottaa ne vastaavat tiedot sieltä omasta järjestelmästä. Ja se voi ehkä tuosta tunnuslukuraportista sanoa, että sehän ei ole niin tismalleen sama kuin mitä sitten VOS-tiimi käyttää. Esimerkiksi, koska tämä Kosken niin kuin tunnuslukuraportti, siinä ei pysty täysin ennakoimaan, että millainen se teidän valtionosuuspotti tulee olemaan, koska tästä puuttuu niin kuin tiettyjä tarkistuksia,
mitä sitten vaikka VOS-tiimi tekee, kuten vaikka päällekkäisten opiskeluoikeuksien tai niin kuin tällainen poissuljenta esimerkiksi. Mutta niitä pystyy tosi hyvin niin kuin käyttää siihen tarkistamiseen, että teidän siirtämät tiedot on oikein. Ja sitten voisin yleisenä huomiona jälleen kerran, kun meillä on kaksi eri opetussuunnitelmaa, tai niin kuin meillä on LOPS 2015 ja LOPS 2019, niin tässä materiaalissa puhutaan nyt vain kursseista, mutta meillähän on sitten omat raportit noille uudemman LOPSin opiskeluoikeuksille. Ja siellä sitten ei puhuta kursseista, vaan puhutaan tietysti opintopisteistä. Mutta siellä on samat sarakkeet niissäkin raporteissa käytössä. Eli pystyy soveltamaan tätä samaa materiaalia sitten niihin myös. Mutta tosiaan nyt tässä sitten demoon näitä LOPS 2015 raportteja. Eli ne on niin kuin nämä raportit siellä KOSKEN raporttikäyttöliittymässä. Näkyy siellä opiskeluoikeus ja suoritustiedot, sitten tunnusluvut, kurssikertymät ja sitten tunnusluvut, opiskelijamäärät. Ja sitten meillä on tämä LOPS 2019 ja LOPS 2021, kumpaan nyt sitten käytetäänkään nimityksenä. Niin se on aika samanlainen, mutta kuten näkyy, niin opintopistekertymä on sitten siinä kurssikertymän sijaan. Mutta samat periaatteet tässä lataamisessa, eli aikajakso on tämä opiskeluoikeus- ja suoritustietojen lataamiseen. Ja sitten tunnuslukuihin on se yksi päivä, joka valitaan. Ja aloitetaan nyt näistä tunnusluvuista. Eli otetaan nyt eka vaikka tämä opiskelijamäärät raportti. Eli se on ehkä hyvä periaate siis tehdä niin, että aloittaa just siitä tunnusluvuista ja sitten tavallaan etenee siitä alaspäin sitten, niin kun tarvitsee tarkemmin tarkastella niitä dataa. Eli just tällä tunnuslukuraportilla niin saa tulostettua koulutuksen järjestäjän siirtämän KOSKI-datan pohjalta muodostettuja lukiokoulutuksen tunnuslukuja opiskelijamäärien osalta per oppilaitos sen hetkisen KOSKI-datan mukaan laskettuna haluamalleen poikkileikkauspäivälle esimerkiksi 20.9.2022 tai vaikkapa 20. päivä tammikuuta 2023. Ja raportilla lukio-opiskelijoiksi lasketaan suomalaisen lukiokoulutuksen opiskelijoiden lisäksi myös IVEDIA ja International School of Finland -opiskelijat, jotka lasketaan raportilla lukion oppimäärää nuorten oppimäärää mukaan suorittaviksi. Eli tätä raporttia voi käyttää siihen, että tarkistaa niitä nuppilukuja. Eli just, että ne tunnusluvut eri sarakkeissa vastaa sitä todellisuutta. Ja sitten jos te löydätte, että siellä sarakkeissa on niitä väärältä vaikuttavia lukuja, niin se tarkoittaa, että KOSKI-tietovarannossa on kyseessä olevan oppilaitoksen osalta väärin tai puutteellisesti siirrettyä dataa. Ja siitä voi sitten edetä tarkemmalle tasolle, eli käyttää sitä opiskeluoikeus- ja suoritustietojen tarkistusraporttia ongelmien selvittämiseen. Ja sitten voi tietysti olla tarvittaessa yhteydessä meidän KOSKI-palveluosoitteeseen myös. Mutta voitaisiin ehkä katsoa. Mä nyt toivon, jos Laura voi vaikka huudella, jos ei onnistu tämä. Mä oon jakanut koko näytön, niin mä toivottavasti näkyy myös tämä raportti. Joo, kyllä näkyy. Hyvä, kiitos. Joo, eli tämä nyt, katsotaan ensin tätä lukiokoulutuksen opiskelijamäärä tunnuslukuraporttia. Mulla on tässä nyt esimerkki lukio. Vähän voi ehkä zoomata, jos onnistuu. Joo, laitetaan vähän lisää vielä. Sano, olisiko vielä vähän? Vielä voisi laittaa. Joo. Olisiko nyt? Kyllä se täällä Hakaniemessä ainakin nyt näyttää ihan. Okei, hyvä. Luotetaan siihen. Tämä on mulle aika isolla, niin toivottavasti on näkyy kaikille. Joo, mutta tosiaan tässä vasemmalta nyt sit oikealle edetessä, niin tässä nyt on, mä voisin näyttää ensin nämä ylätason, tai tässä ensimmäisellä rivillä, niin näkyy nämä opiskelijat yhteensä. Sitten sieltä tulee opiskelijoista lukion oppimäärän suorittajia, ja sitten nuorten opetussuunnitelman mukaan lukion oppimäärän suorittavia, ja sitten aikuisten opetussuunnitelman mukaan lukion oppimäärän suorittavat, ja sitten täällä on aineopiskelijat sitten vielä.
tai itse asiassa tulee vielä lukion oppimäärän suorittajat erityinen koulutustehtävä. Joo, ja sitten aineopiskelijat viimeisenä. Ja sitten vielä tässä näkyy tämän oppilaitoksen OID-tunniste ja tietysti sitten oppilaitoksen nimi. Ja sitten tosiaan tästä vasemmalta oikealle edetessä, niin se menee tavallaan niin kuin enemmän niin kuin detaljitasolle tässä koko ajan. Mutta kuten näkyy, niin täällä on aika paljon tietoja. Näkyy tällä raportilla. Ja näitä tosiaan nuppilukuja, mitä te saatte tälle raportille, niin sitä voisit verrata niitä teidän omasta järjestelmästä saatuihin lukuihin. Ja sitten jos te löydätte virheitä täältä, eli esimerkiksi ja otettaisiin esimerkiksi täällä olisi vaikka muuta kautta rahoitetut aineopiskelijat niin siellä niin, että niiden pitäisikin olla valtionosuusrahoitteisia, niin sitten mennään niin kuin sinne opiskeluoikeus- ja suoritustietoraportille katsomaan, että mistä tämä johtuu, että ketkä siellä niin kuin on väärin. Ja no, sehän on aika selvää, että sitten siellä on kaikki ne aineopiskelijat merkattu muuta kautta rahoitetuiksi. Mutta tosiaan tätä kautta voi täältä niinku tarkastella, ja näähän teitä kiinnostaa varmasti, varsinkin tilastointipäivää silmällä pitäen, nämä valtionosuusrahoitteiset opiskelijat, esimerkiksi, jotka suorittaa lukion koko oppimäärä, ja sitten täällä on erikseen vielä nämä, jotka suorittaa nuorten opsiin, ja ne, jotka suorittaa aikuisten opsiin. Ja sekin on tosi tärkeää, että sit jos te esimerkiksi järjestätte vain nuorten lukiokoulutusta, ettei siellä sitten vaan ole siirretty virheellisesti niitä aikuisten opsin, tai aikuisten opsilla siirretty vahingossa, niin näitä kannattaa ehdottomasti tarkistaa. Ja sitten ehkä voisi myös mainita tämä erityinen koulutustehtävä, niin sekin on semmoinen, että jos teillä sitä on, niin ehdottomasti tarkistakaa, että ne on sitten siirtynyt koskeen. Että se on teidän varmasti rahoituksen kannalta myös teille tärkeää. Sitten mä vaihdan taas tuonne esitykseen. Mä en tiedä, näkyykö tämä. Pystyykö joku tiimiläisistä huutamaan, jos näkyy tunnusluvut viiva kurssikertymät tällä hetkellä? Näkyy. Hyvä, näkyy. Kiitos. Kiitos. Hyvä. En ole ihan varma aina, että toimiiko tämä, kun hyppää ruudusta toiseen. Mutta mennään tosiaan nyt tähän toiseen tunnuslukuraporttiin, eli kurssikertymät raporttiin. Ja tietysti sitten LOPS 2019 opiskelijoilla, sehän on sitten opintopistekertymät raportti. Mutta siellä on nämä ihan samat sarakkeet kuin mitä tässä on mainittu. Ja tosiaan tämän raportin avulla niin saa sitten tulostettua koulutuksen järjestäjän siirtämän koskitatan pohjalta muodostettuja lukiokoulutuksen tunnuslukuja kurssikertymiä osalta per koulutustoimija tai oppilaitos sen hetkisen koskidatan mukaan laskettuna haluamalleen aikajaksolle. Ja näitä kurssikertymiä ei lasketa IBDI ja International School of Finland opiskelijoilta, ja raportin laskennassa ei tehdä päällekkäisiin opiskeluoikeuksiin liittyvää vertailua. Ja me voitaisiin taas siirtyä sitten katsoa tuota raporttia, joka mulla on täällä auki. Jälleen kerran esimerkki lukija, mun pitää zoomata aika paljon varmasti. Sanokaa, jos ei näy tarpeeksi hyvin. Mutta tosiaan kurssikertymät. Ja tässä on ensin nämä oppimäärän opiskelijoiden kurssikertymät. Eli siellä on kursseja yhteensä ja sitten suoritetut kurssit ja tunnustetut kurssit ja sitten vielä tunnustetut kurssit rahoituksen piirissä. Ja sitten voidaan siirtyä ne aineopiskelijat. Täällä ei ollut yhtäkään tällä esimerkkilukiolla nuorten opsin mukaan opiskelevia, eli kaikki ovat täällä aineopiskelijat aikuisten ops. Ja tätäkin pitää zoomata. Noin. Ja tosiaan taas huomiona, että näissä tosiaan Kosken raporteissa ei tehdä mitään poissuljentaa just liittyen niihin päällekkäisiin opiskeluoikeuksiin, toisin kuin sitten siellä
valtionosuuksien laskennassa. Eli tämä, niin kuin, nämä raportit näyttävät vain sitten sen, että miten te olette siirtänyt sen datan, mutta se on hyvä siinä, että pystytte niin kuin tarkistamaan sen datan, mitä te itse olette siirtänyt, eli sitten pystytte huolehtimaan siitä, että ne teidän siirtämät tiedot on oikein. Tosiaan näillä on aineopiskelijoilla tässä nyt vähän yksityiskohtaisempi välilehti kuin mitä noilla oppimääräopiskelijoilla oli tässä. Eli jälleen kerran kursseja yhteensä ja suoritetut kurssit, tunnustetut kurssit. Ja sitten taas mennään niin kuin enemmän detaljitasolle täällä. Ja sitten täällä on nämä pakollisia ja valtakunnallisia syventäviä kursseja yhteensä ja niin edespäin. Eli mennään tarkemmalle tasolle koko ajan. Ja sitten voitaisiin käydä noin, mitkä erityisesti kannattaa tarkistaa. Eli meillä on tämä muuta kautta rahoitetut, eli Sarake S. Se on tässä suoritetut tai rahoituksen piirissä oleviksi merkityt tunnustetut kurssit, muuta kautta rahoitetut. Niin, tämä on semmoinen, mikä kannattaa tarkistaa, koska tätä kautta pystyy katsomaan niitä kurssisuorituksia, jotka ei ole teidän valtionosuusrahoituksen laskentalogiikan mukaan, niin kuin, tai ei niin kuin kuulu siihen valtionosuusrahoitukseen. Ja pystytte tarkastelemaan sitten, että onko nämä nyt varmasti oikein siirretty. Eli tässä sarakkeessa S näkyy nämä aineopintojen yhteydessä tehdyt pakolliset tai syventävät kurssisuoritukset, jotka on joko suoritettu tai tunnustettu ja rahoituksen piirissä, mutta joiden arviointipäivä osuu muuta kautta rahoitetuksi merkitylle läsnäolojaksolle. Ja sitten meillä on tämä sarake T. On tällaisia kursseja, joilla ei ole rahoitustietoa. Ja sitten voisi mainita sen, että tosiaan nyt kun tähän tulee tämä yksi kappale opiskelijoita, niin sitten me tehtäisiin sillä tavalla, että me katsotaan sitä tarkempaa dataa täältä välilehdeltä, ei rahoitusmuotoon. Eli täällä meillä nyt näkyy se oppijan OID, jolla on tällainen kurssisuoritus, niin sitten me tehtäisiin sitten silleen, että laitetaan vähän isommalle vielä, että käytäisiin katsomassa tämän oppijan tiedot siellä koskessa ja katsotaan, että onko se mitä siellä on tapahtunut, että tämän sarakkeen osalta, että rahoitustieto puuttuu, niin sehän voi olla virhe, mutta se voi myös olla oikein, koska tilajakso väliaikaisesti keskeytynythän on semmoinen, että rahoitusmuotoa ei tule ollenkaan. Ja sitten meillä on sarake U, joka on opiskeluoikeuden voimassaolon ulkopuolella arvioiduksi merkityt kurssit. Arviointipäivä ei opiskeluoikeuden sisällä, niin tämäkin on sellainen, mikä teitä ehkä kiinnostaa. Ja tosiaan tämä tarkempi data löytyy taas täältä. Eli kuten näkyy, siellä on kolme noita rivejä, eli yksi rivi per kurssi. Ja tässä on sellaiset pakolliset tai valtakunnalliset syventävät kurssit, jotka on joko suoritettu tai tunnustettu ja rahoituksen piirissä olevia, mutta joiden arviointipäivä on joko sit aikaisemmin, kun se opiskeluoikeus on alkanut, tai sitten myöhemmin, kun se on mahdollisesti loppunut. Ja jos tässä olisi kyse eronneesta opiskelijasta, niin, tai joka on katsottu eronneeksi, niin silloinhan se arviointipäivä voi olla sen opiskeluoikeuden jälkeen, jos se on niin kuin arvioitu vasta sen jälkeen, mutta sitten jos teillä olisi vaikka semmoinen, että se olisi arvioitu ennen kuin se opiskeluoikeus on alkanut, niin silloinhan se olisi virhe ja sitten se pitäisi korjata. Eli sitten tavallaan pitää aina niin kuin edetä tänne yksityiskohtaisempiin tietoihin ja sieltä voi sitten katsoa, että mistä on kyse. Tarkistaa, että onko ne tiedot nyt oikein ja niin kuin pitääkin olla. Mutta sitten on vielä tämä sarake V, suoritetut tai rahoituksen piirissä olevat siin merkityt tunnustetut kurssit, korotettu eri vuonna. Ja jos tässä nyt olisi jotain, niin sehän löytyisi sitten täältä omalta välilehdeltään sitten ne tarkemmat tiedot. Mutta tämä nyt on tyhjä tällä kertaa. Mutta siis varsinkin nämä neljä saraket on semmoisia, että ne kannattaa tarkistaa se kertymät raportilta. Eli
että nämä vastaa todellisuutta. Et sit jos näissä on väärältä vaikuttavia lukuja, niin sitten se tietty tarkoittaa sitä, että koska se on sitten väärin siirrettyä dataa. Ja sitten voi niinku tästä tavallaan taas edetä sinne opiskeluoikeus- ja suoritustietoraportille ja sitten katsoa sieltä tarkemmin, että mistä tämä johtuu. Sitten meillä on tämä, siirrytäänkin sujuvasti tähän opiskeluoikeus- ja suoritustietojen tarkistusraporttiin. Eli tämä on sellainen raportti taas, että tämä tulostaminen on mahdollista kaikille käyttäjille, joilla on arkaluontoisten tietojen katseluoikeus kyseisen lukijan tietoihin. Eli sit se on ehkä hyvä huomioida tässä raportilla, että siinä on sit siinä raportilla mukana myös nämä arkaluontoiset tiedot. Oikein sellaisia ei taida lukiossa paljon olla, mutta kuitenkin hyvä huomioida. Ja tarkistusraportti voi tulostaa oppilaitoksittain, ja tämä on sen vuoksi, että tässä raportin muodostamisessa on sellaista dynaamista muodostamista. Eli se niin kun raporttitulostus katsoo, mitä te olette siirtänyt, ja sitten sen perusteella sitten muodostaa sen raportin. Eli sitten koulutustoimijatasoraportit voisivat varsinkin isommissa kaupungeissa niin tuottaa suorituskyky- ja esitysongelmia. Niin sen vuoksi on nyt oppilaitoksittain. Tässä on tosiaan alku- ja loppupäivä. Ja sitten voi valita myös, että mitkä kurssit tulostetaan sille raportille, että otetaanko kaikki kurssit vai kaikki opiskeluoikeudella olevat kurssit vai vaan ne, jotka on arvioitu silloin sillä tulostusparametreissa määritellyllä aikajaksolla. Ja sitten jokainen päätason suoritus niin tulostuu raportille omana rivinään. Eli sehän tarkoittaa sitä, että oppimäärän suorittajista syntyy raportille yksi rivi. Niin nämä on sillä tavalla helppoja, mutta sitten tämä vanhan opetussuunnitelman, tai siis 2015 opetussuunnitelman mukaisista aineopiskelijoista, niin niistä syntyy sitten yhtä monta riviä, kun heillä on suoritettavia oppiaineita. Niin se on sitten vähän raskaampi se. Mutta uudempien perusteiden mukaisista aineopiskelijoista, niin niistä syntyy sitten vain yksi rivi per opiskeluoikeus. Ja sitten vielä tästä raportista, eli katsotaan sitä ihan just, mutta tässä on tämä välilehti oppiaineet ja lisätiedot, niin siinä näytetään se opiskeluoikeuden perus- ja lisätiedot ja päätason suorituksen perustiedot ja siirretyt oppiaineet. Arvosanojen suoritettujen kurssien määrä omina sarakkeinaan. Ja sitten ne oppiainesarakkeet, nehän muodostuu raportille ihan sen mukaan, että mitä oppiaineita oppilaitoksessa on suoritettu. Et siellä on ensin sitten ne valtakunnalliset yleissivistävät oppiaineet sekä valtakunnalliset lukion muut opinnot. Ja sitten viimeisenä tulee paikalliset oppiaineet oppiaineen nimen mukaisessa aakkosjärjestyksessä. Ja sitten huomiona siinä vielä, että siellähän voi myös olla mukana niin kuin paikallisena virheellisesti siirrettyjä oppiaineita. Eli sekin on sitten, jos siellä osuu silmään semmoinen, joka on oikeasti valtakunnallinen oppiaine, niin tietää, että pitäisi korjata sitten ne tiedot. Mut mä nyt näytän tämän opiskeluoikeus- ja suoritustietoraportin täältä ja zoomaan sitä. Huutakaa, jos ei ole tarpeeksi isolla. Tosiaan jälleen, että kun edetään vasemmalta oikealle, niin päästään tavallaan koko ajan niin kuin syvemmälle sinne dataan, että ensin tulee noin opiskeluoikeuden ja oppijan perustiedot ja sitten opiskeluoikeuden lisätietoja alkaa tulla sitten täällä sarakkeesta Y eteenpäin. Ja sitten tulee sarakkeesta AO tulee sitten näitä yhteislaajuuksia ilmaisevia ja sitten tulee nämä valtakunnalliset oppiaineet ja sitten sen jälkeen sitten ne niitä muita oppiaineita. Ja sitten jos teillä on niin kuin useampia näitä oppimääriä jollekin oppiaineelle, niin sitten syntyy yhtä monta saraketta kuin niitä oppimääriä on. Tässä näkyy äidinkieli, niin on kaksi eri oppimäärää.
Ja sitten tästä voi mennä, jos meillä on nyt tämä suomen kieli ja kirjallisuus valtakunnallinen, niin sille löytyy sitten se yksityiskohtaisempi data täältä omalta välilehdeltään. Näin, ja täältä voi sitten tarkastella vielä tarkemmalla tasolla, että mitä oikein on siirretty. Eli jokaisesta oppiaineesta niin löytyy sitten nämä tiedot tai oppiaineesta ja oppimäärästä. Ja täältä voi sitten, niin kuin täällä näkyy myös, jos on vaikka joku kurssi tunnustettu, niin sehän näkyy sitten täällä. Esimerkiksi jos tälleen näyttää. Siellä on yksi, löytyy tuolla haulla. Mutta tuolta se siis näyttää sitten siellä, jos on tunnustettu esimerkiksi. Ja siellä näkyy sitten myös nämä hylätyt. Ja jos on korotettuja tai eri vuonna korotettuja, niin nekin näkyy sitten. Siellä näkyy se korotettu sitten perässä. Ja sitten täällä tosiaan nämä välilehdet, jotka voi ehkä näkyä aika pienellä. Mä suurennan nyt vielä vähän sen. Tai itse asiassa ei suurennakaan noita välilehtiä täällä, mutta siis kuten näkyy, niin suomen kieli ja kirjallisuus. Sitten tässä niin kuin edetään koko ajan ensin nämä valtakunnalliset, jotka tunnistaa siitä, että siinä on se V-kirjain. Niin ne näkyy tässä ensin. Ja sitten tulee tässä kaikkea tuolta lukiodiplomia. Ja sitten täällä on tämmöinen esimerkiksi paikallinen oppiaine, media. Niin se näkyy sitten täällä. Ja sitten voi sitäkin dataa tutkia sieltä tarkemmin. Eli täällä näkyy tosiaan niin kuin kaikki kurssin tiedot, kuten niin kuin kurssin tyyppi ja laajuus, ja jos on tunnustettu tai eri vuonna korotettu tai hylätty, niin oikeastaan te voitte niin kuin kaikkia teidän siirtämää dataa tarkastella täällä. Sitten mennään takaisin tuonne oppiaineet ja lisätiedot välilehdelle tällä raportilla. On niin monta näitä välilehtiä. No niin, mä katson, että mulla ei ole mikään suodatus tässä päällä. Toivottavasti ei. Niin voidaan aloittaa tyhjästä. Niin, että millaisia virheitä sitten te voitte täältä etsiä. Niin esimerkiksi sen, että onko teillä aktiivisia opiskeluoikeuksia liikaa tai liian vähän. Eli tavallaan teillähän on tärkeää just nämä, että nuppiluvut on oikein näillä tilastointipäivinä esimerkiksi. Niin sitä varten voi sitten esimerkiksi tämän raportin tulosta niin, että se alkupäivämäärä on se vaikka 29. ja loppupäivämäärä on myös 29. Niin sitten te saatte niinku sen yhden päivän tiedot, mitkä on teille niinku olennaisia, kun rahoitusta tarkastellaan. Mutta tosiaan nämä, että miten tarkastella, että kuinka paljon niitä aktiivisia opiskeluoikeuksia täällä on. Ensinhän te olisitte varmaan ottaneet sen tunnuslukuraportin, sieltähän näkee sitten niin kuin ne nuppiluvut. Jos siellä olisi virheitä, niin sitten te etenisitte tälle raportille katsomaan, että mistä se virhe oikein johtuu. Ja sen voisi aloittaa sille, että toi sarake O löytyy täältä. Tämä on nyt vähän huono raportti tämän yhden niin kuin päivän esittämiseen, kun olen ottanut tämän pidemmältä aikaväliltä. Sen takia täällä on useita eri aikajaksoja tässä. Et jos teillä olisi vain yksi päivä, jolle te olette tämän tulostanut, niin sitten tietysti näkyy vain yksi opiskeluoikeuden tila, koska ei voi olla montaa samana päivänä. Mutta tehtäisiin sitten sille leikitä, että tämä nyt on otettu niin kuin yhdelle päivälle, niin sitten meitä kiinnostaa ne, jotka on läsnä tai valmistunut. Mä nyt tämän esimerkin vuoksi, tämä on nyt vähän huono esimerkki, tässä valitsin vaan läsnä, mutta läsnä ja valmistunut tilaset suodatetaan sitten tuolta. Ja sitten itse asiassa ensiksi otettaisiin sitten toi suorituksen tyyppi. Eli sitten me halutaan vaan lukion oppimäärää suorittaa tähän, niin sitten me saadaan tietoa 162 tässä tapauksessa. Ja sitten voi niin kun katsoa, että pitääkö se paikkaansa. Todennäköisesti se on se sama luku kuin minkä te saitte sitten siihen tunnuslukuraportille. Tietysti tunnuslukuraportillakin on sit erotettu nämä rahoitusmuodot myös. Niin kun tätä kautta voi sitten edetä katsomaan, että kuinka paljon teillä esimerkiksi on niin kun valtionosuusrahoitteisia. Et sehän voi olla, että tänne on niin kun
siirtynyt sitten vahingossa joku muuta kautta rahoitettuna esimerkiksi. Sen takia hän on sitten tippunut pois niistä valtionosuusrahoitteisista lukion opiskelijoista. Tässä esimerkkimateriaalissa on nyt näköjään vain tämä vain ykköstä, eli valtionosuusrahoitteista. Niin sitä nyt ei oikein pysty tässä suodattamaan, mutta tätä kautta niin kun näitä eri suodatustapoja käyttämällä ja tätä vaikka raporttimateriaalia käyttämällä, niin te pystytte hyvin löytämään ne, jotka on kyseisellä tulostusajankohtana niin opiskelemassa lukion oppimäärää. Ja itse asiassa, jos te olette ottaneet vain yhdelle päivälle tämän raportin, niin silloin se tulostaakin vaan noi aktiiviset. Silloinhan teidän pitäisi vaan mun mielestä ottaa pois sieltä ne väliaikaisesti keskeytyneet, jos teillä sellaisia siellä on. Muutenhan se näyttää suoraan sitten ne aktiiviset opiskeluoikeudet. Ja sitten tosiaan, että jos teille tulee sitten tämmöinen, saatte vaikka tämän 162 kappaletta vaikka jostain, ja te huomaatte, että sieltä vaikka puuttuu kaksi opiskelijaa, niin sitten ei siinä oikeastaan auta muu kuin sitten etsiä, että kuka sieltä puuttuu. Eli tavallaan on se lähdejärjestelmän data sitten siellä niin kuin, että te tiedätte, että niin kuin, kenen kuuluisi tässä listassa näkyä. Eli siellä voi olla niin kuin useita syitä niin kuin siihen, että miksi ne määrät heittelevät. Mutta mä näytän kohta, että miten siitä pystyy sitten käsellaan niin sanottua hakuammuntaa, että pystyy niin kuin tällaisia epäilyttävältä näyttäviä opiskeluoikeuksia etsimään. Mutta tosiaan niin kuin tämä Sarake O-opiskeluoikeuden tila tai aikajakso aikana, niin se on semmoinen hyvä, mitä voi käyttää aika moneen luodattamiseen. Sitten meillä on tämä päättämättä jääneiden opiskeluoikeuksien tai virheellisten tilajaksojen tai virheellisten alkamispäivien etsiminen. Eli tämä on just sitä hakuammuntaa, minkä mä mainitsin. Eli tässä raportilla on paljon näitä sarakkeita, joita voi käyttää päättämättä jääneiden opiskeluoikeuksien etsimiseen. Niin mä voisin nyt näyttää ensin nämä. Siis tyhjennän suodattimet tuosta itseltäni. Mutta meillä on tämmöinen sarake täällä kuin päivitetty. Ei nyt näy. Noin, nyt se näkyy. Eli tämä on semmoinen sarake, mikä näyttää, että milloin sitä opiskeluoikeutta on viimeksi päivitetty. Ja tämä on aika hyvä siinä, että jos te niin kuin epäilette tai tiedätte, että teillä on jäänyt joku tai useampikin opiskelija roikkumaan vaikka läsnätilaseksi tai niin kuin, jotain tällaista, niin tätä pystyy käyttämään siinä, että te voitte suodattaa esiin kaikki sellaiset epäilyttävän kauan aikaa sitten viimeksi päivitetty, koska te varmasti niin kuin, aika usein päivitätte näitä tietoja koskeen, niin sitten jos siellä olisi vaikka, mikä nyt olisi vuodelta 2002, jos teillä olisi sellaisia niin kuin läsnätilaisia, suorituskeskentilaisia opiskeluoikeuksia, joita olisi viimeksi päivitetty niin kuin vuosi sitten tai lähestulkoon vuosi sitten, niin nämähän olisivat sellaisia tosi epäilyttäviä. Eli tätä saraketta kannattaa ehdottomasti käyttää. Ja sitten meillä on myös toinen sarake, mitä me voidaan käyttää. Eli toi sarake M. Opiskeluoikeuden alkamispäivä. Eli tätä voi käyttää sille, että suodatatte niin kuin kaikki sellaiset opiskeluoikeudet, joiden alkamispäivä on sitten epäilyttävän aikainen. Ja sitten voitte tarkistaa, että onko nämä opiskeluoikeudet oikeasti niin kuin enää aktiivisia vai onko ne jäänyt päättämättä esimerkiksi. Niin olisiko meillä nyt vaikka 2017-2018 alkaneet esimerkiksi. Voisi katsoa. Ja tämä nyt on huono raportti tässä, koska nämähän on valmistuneita opiskelijoita suurin osa tässä, mutta tätä kautta tosiaan niin kuin saa nämä epäilyttävät esiin ja sitten voi katsoa, että käydä katsomassa yksitellenkin tai ihan miten te itse siellä nämä teette, niin tutkia, että onko siellä joku, jonka ei pitäisi enää olla
Ja sitten tätä opiskeluoikeuden alkamispäiväsaraketta, tätä voi siis myös käyttää siihen, että tarkistatte, että onko teillä esimerkiksi alkanut lukuvuonna oikea määrä, siis vaikka tänä lukuvuonna niin oikea määrä opiskelijoita, niin voi niin kuin valita täältä, vaikka no tässä nyt ei ole elokuuta, mutta niin kuin valitsisi vaikka täältä 2022, niin kuin elokuu, syys, loka, marras, joulu, vaikka kaikki sellaiset esiin. Niin sitten saatte niin kuin listan sitten siitä, että kuinka moni on teillä aloittanut, että pitääkö se paikkansa. Jos se pitää paikkansa, niin sitten tiedätte, että teillä on se lukumäärä koskessa oikein. Ja sitten meillä on semmoinen sarake täällä kuin läsnäolopäiviä aikajakson aikana. Ja nyt kun mä oon ottanut tämän tosiaan pidemmälle aikavälille tämän raportin, niin tämä on ehkä siihen hyvä. Tämä demonstroi vähän, että miltä voi näyttää. Eli mä oon ottanut tämän raportin vuodelle. Siellä osa opiskelijoista on ollut nyt niin kuin koko vuoden ajan läsnätilassa ja osalla sitten on ollut jotain. Eivät olleet ihan joka päivä läsnä. Tai jokainen niin kuin vuoden päivä ei ollut heillä läsnäolopäivä. Mutta tätä kautta voi sitten etsiä ne opiskeluoikeudet, joiden läsnäolopäivät ei sit vastaa sitä aikajakson päivien määrää. Ja sitten tarkistaa, että onko näiden opiskeluoikeuksien tilajaksot siirretty oikein. Niin tätä voisi nyt ehkä silleen käyttää, että otatte vaikka nyt lukuvuoden alusta, tai siis 1.1.2023 vaikka, ja sitten tähän päivään asti raportin, ja sitten siitä tutkitte, että tiedätte, että on, kuinka monta päivää on tuosta vuoden alusta tähän päivään, tulostuspäivään saakka, niin sitten siitä voitte katsoa sitten sellaiset, joilla on lyhyempi aika kuin sitten se päivien määrä tässä sarakkeessa. Ja katsoa, että onko ne tilajaksot siirretty oikein. Esimerkiksi ja sitten voisi myös katsoa näitä tai tutkia tällaisia vahvistamatta jääneet lukion oppimäärän suorituksia, eli sellaisen tarkistuksen voisi myös tehdä tätä raporttia käyttäen. Eli voisi ottaa tämän raportin vaikka tosi pitkältä ajalta, vaikka 1.1.2018, eli heti siitä kun alettiin tietoja koskeen viemään, ja sitten ottaa sen loppupäivän niin kuin raportin tulostuspäivälle, niin sitten sieltä te suodattaisitte siitä suorituksen tyyppisarakkeesta, eli sarake R jälleen kerran sieltä toi suorituksen tila saraketta, niin ottaisiin kaikki valmistilaiset esiin. Ja sitten tarvittaessa myös opetussuunnitelmasaraketta, joka näkyy täällä, eli sarake B, jos te järjestätte sekä nuorten että aikuisten mukaan. Tästä esimerkkiaineistossa minulla nyt ei ole kuin nuorten kutsin mukaista, niin ei tarvitse sitä käyttää. Mutta jos tarvitsee niin erikseen tarkastella näitä, että kuinka moni on aikuisten opsista valmistunut ja kuinka moni nuorten. Ja sitten siellä voi myös tarkastaa esimerkiksi tätä yhteislaajuussaraketta käyttäen, eli AH, joka on täällä aikaperällä. Yhteislaajuus, että siellä on niin kuin, ei ole alle 75 olevia opiskeluoikeuksia. Ja sitten meillä on vielä se suorituksen vahvistuspäivä, niin sen avulla sitten otetaan vielä sieltä ne täältä kaikki sellaiset, mitä ei ole vahvistettu. Tämä on nyt taas tosi huono aineisto tätä varten, koska nämä on kaikki vahvistettuja, mutta täällähän on sitten, että jos ei ole vahvistettu, niin sitten se on tyhjä. Eli te valitsette täältä sitten suodatatte ne esiin, joissa on tyhjä. Niin sitä kautta te saatte sitten esiin näitä vahvistamattomat oppimäärän suoritukset. Et siellä voi sitten tosiaan olla, niinku, että kurssimäärät ja kaikki on niinku täynnä, mutta sitten on jäänyt vain vahvistamatta se suoritus. Niin tätä kautta saa niinku sellaisia esiin.
Ja sitten voi myös niin kuin vähän tällaista ehkä hakua, mutta myös käyttää. Eli se suorituksen alkamispäivä, joka taitaa, missä se nyt onkaan. Tuolla sarake M, niin tätä voi myös käyttää siis siihen, että niitä just tosiaan ne epäilyttävän aikaisin alkaneet opiskeluoikeudet, jotka roikkuu edelleen sitten läsnätilassa, niin niitä pystyy sitten näiden sarakkeiden M ja sarakkeiden O avulla etsimään. Ja sitten tosiaan, jos teille siitä tulisi näissä se määrä niitä opiskeluoikeuksia, niin sitten tiedätte, että siellä Kosken datassa on jotain, joka puuttuu, tai sitten siellä on niin kuin liikaa jotakin, niin sitten pitää lähdejärjestelmää verrata ja katsoa, että mitä korjauksia tarvitsee tehdä. Ja sitten meillä on vielä, mitä muuta täältä voi tarkastaa tältä raportilta, niin meillä on siellä nämä rahoitusmuodot puuttuu tilajaksoista. Eli meillä on tämä rahoituksen sarake on täällä, sarake V, niin täältä pystyy tosiaan tarkastamaan, että siellä on kaikki niin kuin, tai ehkä niin kuin tänä lukuvuonna ainakaan ole enää niin ajankohtainen, koska meillähän on se Kosken validaatio, joka validoi, että siellä on varmasti se rahoitusmuoto. Mutta jos täällä olisi teillä sellaisia tyhjiä, eli sieltä puuttuu rahoitusmuoto, niin sitten ne pitäisi tosiaan korjata sieltä sinne opiskeluoikeuden tiloille se, siirtää se rahoitusmuoto. Ja tässähän meillä niin kuin on myös tämä tämmöinen apusarake, W täällä, joka on vähän semmoinen apusarake, että se kertoo myös, että jos niin kuin on syötetty se rahoitusmuoto niille tarvittaville tiloille. Eli kaikilla pitäisi olla sitten kyllä tässä. Tässä esimerkkiraportissa on. Ja sitten meillä on vielä semmoinen, mitä voi etsiä niitä yksilöimättömiä oppijoita. Se löytyy, tämä sarake H, yksilöity. Eli jos täällä olisi ei yksilöityjä, niin sitten ne on sellaisia, että koska pääkäyttäjän pitää käydä yksilöimässä sitten heidät. Ja sitten jos sieltä löytyy sellaisia, joilla on henkilötunnus, eli näkyy vaikka heto tässä raportilla, mutta silti näkyy ei tässä yksilöidyssä, niin sitten olkaa yhteydessä Koski-tiimiin, niin katsotaan, mistä se johtuu. Ja sitten myös tärkeä tarkistus tässä on myös, että toi opetussuunnitelma, eli sarake P, että siellä on sitten niin kuin, joka siis näyttää sen, että suoritetaanko sitä lukio-oppimäärää tai oppiaineen oppimäärää sitten nuorten vai aikuisten opetussuunnitelman mukaan. Eli sitten tätä saraketta hyödyntäen, niin voi katsoa, että onko se siirtynyt oikein. Ja sitten tosiaan niin kuin tosi tarkkana kannattaa olla, että sitten jos te järjestätte vain vaikka aikuisten lukiokoulutusta, niin että siellä ei ole mitään nuorten opetussuunnitelman mukaan siirtyneitä. Ne pitää sitten korjata. Ja tosiaan se voisi vielä sanoa, jos se unohtui tuossa aikaisemmin, että tosiaan jos on lukion oppimäärän opiskelija, niin silloinhan tulostuu vain yksi rivi raportille. Mutta sitten jos on lukion oppimäärän tai lukion oppiaineen oppimäärän opiskelija, eli aineopiskelija, niin sitten vanhassa tai vanhemmassa opetussuunnitelmassa, niin sitten tulisi yhtä monta tällaista riviä, kun tulee niitä päätason suorituksia, mutta sitä ei ole sitten niissä uusissa uuden LOPSin tai uudemman LOPSin raporteissa. Ja sitten vielä nämä muita virheitä, mitä pystyy raporteilta etsimään ja mitä raportti pystyy hyödyntämään, niin tietysti kaikki nämä lisätiedot kannattaa tarkistaa, että siellä on niin kuin siirretty oikein nämä. Eli vaikka pidennetty päättymispäivä, joka on sarake Y tällä raportilla, että sinne on varmasti sitten oikeille opiskelijoille sit siirtynyt se. Se oli sarake Y tuolla, pidennetty päättymispäivä. Tässä meillä onkin sitten yksi, jolla se on siirtynyt. Ja sitten tietysti ulkomainen vaihto-opiskelija, sarake Z. Ja sehän on hyvä sitten tarkistaa myös, että
että kaikki ulkomaiset vaihto-opiskelijat, niin ne pitää siirtää aineopiskelijoina, että ei saa olla oppimääräopiskelijoita. Mutta sitten muita tietoja, mitä voi tarkistaa, just nämä ulkomaan jaksot, esimerkiksi sinnekin löytyy tuolta raportilta, ja sitten erityisen koulutustehtävän tehtävät, jos te sellaista järjestätte. Ja siellä on ne jaksot myös. Ja sitten sisäoppilaitosmainen majoitus on lisäksi semmoinen, minkä voi tarkistaa. Eli katsokaa näitä, niin kun, tai tarkistakaa näitä sarakkeita käyttäen, että nämä on siirtynyt oikein. Ja sitten jos nämä lukumäärät ei täsmätä ja omaan kirjanpitoon, niin sitten tosiaan voitte tältä suoritustietoraportilta sitten niin kun suodattaa esiin ne, tai niin kun suodattaa esiin vaikka ne opiskelijat, joilla teillä vaikka pitäisi olla toi pidennetty päättymispäivä, mutta niitä ei ole. Esimerkiksi jos täällä olisi nyt vaan tämä yksi, jolla on pidennetty päättymispäivä, ja te tiedätte, että heitä pitäisi oikeasti olla vaikka 4 kappaletta. Niin sitten te voitte katsoa, niin kun tarkistaa tämän oppijan nimen, niin te tiedätte heti sitten, että ketkä sieltä puuttuu. Ja sitten tehdään ne tarvittavat korjaukset sitten koskeen. Ja sitten meillä on vielä nämä kurssikertymät, mitä voi myös niin kuin tarkastaa sitten tältä opiskeluoikeus- ja suoritustiedot raportilta. Eli siellä näkyy nämä kurssikertymää kuvaavat sarakkeet, joihin lasketaan kurssikertymä sen mukaan, onko tulostusparametreissa määritelty tulostettavaksi kaikki kurssit vai valitun aikajakson aikana arvioiduksi merkityt kurssit. Niin voisi näyttää nämäkin, eli se on sitten se sarake AH. Mennään vähän eteenpäin. Tuolta yhteislaajuus, kaikki kurssit, eli tuosta alkaen sitten. Niin. Ja tämä kannattaa siis tarkistaa sillä tavalla, että aloitatte niin kuin katsomalla, että nämä laajuudet on oikein. Ja sitten jos ne ei ole, niin sitten menette siihen tarkempaan kurssidataan niin kuin katsomaan, että mistä tämä virhe johtuu. Eli te voitte niinku verrata sit näitä niinku 4 verrata näitä lukuja siihen teidän omasta järjestelmästä saatuihin lukuihin. Tosiaan mulla on siellä joku suodatus päällä noin, nyt tuli kaikki esiin. Tosiaan näitä voisit verrata siellä, että onko tosiaan niin kuin kaikki kurssit esimerkiksi siirretty vai ei. Ja sitten voi, niin kuin, jos näitä eroja löytyy, niin sittenhän se johtuu siitä, että joko ne kaikki kurssit ei ole siirtynyt, tai sitten ne on siirtynyt vaikka väärillä laajuuksilla, niin sitten sen jälkeen voi käyttää niitä oppiainesarakkeita, jotka tulee sieltä sarakkeesta AM eteenpäin, niin niitä voi sitten käyttää siihen, että löytää ne oppiaineet, joista opiskelijoilta puuttuu kursseja, tai sitten löytyy väärillä laajuuksilla siirrettyjä kursseja, tai jossa on sitten liikaa vaikka hylätyllä arvosanalla suoritettuja kursseja. Eli tällä tavalla niin kun taas edetään niin kun ylätasolta niin kun alaspäin sinne vielä tarkemmalle tasolle. Ja sitten vielä, että millaisia virheitä voi vielä etsiä, niin sitten tietysti se, että voi tarkastaa, että valtakunnallisia aineita ei ole siirretty paikallisina. Eli kuten mä taisin aikaisemmin jo näyttää, niin siellä oppiainesarakkeen otsikossa niin kerrotaan, että onko se aine paikallinen vai valtakunnallinen. Niin siellä on se V-kirjain tai sitten P-kirjain. Ja sitten kannattaa tarkistaa myös, että paikallisissa oppiaineissa ei ole sellaisia oppiaineita, joita ei oikeasti ole olemassa. Eli joita ei myöskään sit tule siihen opiskelijan todistukselle. Ja sitten voi vielä tarkistaa nämä arvosanat ja kurssikertymät oppiaineittain. Eli tosiaan tästä sarakkeesta AM eteenpäin, niin löytyy sitten kaikki tämän oppilaitoksen kyseiselle opiskelijajoukolle siirtämät oppiaineet, niin siinä kentässä. Kentissä on sitten jokaisen oppiaineen kohdalla arvosana, tieto siitä, montako kurssia on suoritettu, sekä tieto siitä, että jos se kurssi on hylätyllä arvosanalla suoritettu. Eli näitä tietoja käyttäen voisit tarkistaa ne.
Ja tietysti tähän tarvii sitten niin kuin siitä omasta järjestelmästä sitten ne vastaavat tiedot myös mukaan. Että tietää, että mikä se oikea, mitkä ne oikeat luvut niin sanotusti on. Ja sitten tosiaan voisi vielä sanoa, että tässä näiden koskiraporttien tai koskesta tulostettavien raporttien avullahan voi siis tehdä just tällaisia loogisia tarkistuksia. Mutta tietty kaikista paras systeemi olisi tietty se, että pystyisi tekemään ne tarkistukset automaattisesti siihen lähdedataan. Eli että teillä olisi niinku se sama data sieltä lähdejärjestelmästä ja te voisitte sitten suoraan automaattisesti verrata tätä teidän koskeen siirtämää dataa siihen lähdedataan. Niin silloin te voisitte käyttää just tämän ajan, minkä te käytätte virheiden etsimiseen, niin sitten siihen virheiden korjaamiseen. Mutta sitten jos tähän ei nyt ole just nyt mahdollisuutta kehittää tällaista, niin sitten tämä datan laadun hallinta niin onnistuu tosi hyvin näiden koskiraporttien kautta. Eli mitä enemmän niitä raportteja käyttää, niin sitä enemmän sen niin kuin ymmärtää, että miten niitä pystyy käyttämään. Että kuten mä näytin, mikä toivottavasti selvensi jonkin verran, eli siellä on sellaisia joitain tosi nopeitakin tarkistuksia, mitä te pystytte lukuvuoden aikana tekemään. Että onko siellä vaikka oikea määrä aloittaneita opiskelijoita vaikka teillä niin kuin tällä lukuvuodella esimerkiksi. Ja sitten meillä on vielä tämä päällekkäisten opiskeluoikeuksien raportti. Mä en tätä nyt tässä demoa sen enempää. Me toivottavasti saataisiin tästä jonkinlainen koulutus- tai ohjevideo tämän vuoden aikana tehtyä, mutta se mitä tästä voisi sanoa, niin tosiaan kannattaa käyttää tätä tietojen tarkastamiseen. Nyt kun on lukiokoulutuksesta kyse, niin tälle päällekkäisten raportille, sillehän tulee sitten tosiaan kaikki päällekkäiset raportit ja se, että joku on siinä raportilla mukana, niin sehän ei automaattisesti tarkoita, että se olisi virhe, koska opiskelijalla voi ja usein onkin päällekkäisiä opiskeluoikeuksia, varsinkin varmaan lukiossa tai lukio-opiskelijalla voi olla. Niin tämä raportti on ennen kaikkea sitä varten, että voitte selvittää, että onko teillä tai jollain toisella oppilaitoksella jäänyt opiskeluoikeus roikkumaan aktiiviseksi, vaikka se olisi pitänyt jo päättää. Mutta tätä voi myös käyttää siihen, että tarkastatte vaikka, että onko siellä rahoitus, tavallaan, että onko siellä sellaisia päällekkäisiä opiskeluoikeuksia, joiden rahoitusmuoto on vaikka valtionosuusrahoitteinen, joka sitten ehkä on alkanut ennen teidän opiskeluoikeutta, jolloin mahdollisesti menisi sitten se VOS-rahoitus sitten sille opiskeluoikeudelle. Mutta siellä on useampi eri sarake niin kuin siinä raportissa sekä teidän opiskeluoikeudelle että sille päällekkäiselle, mistä te pystytte sitten niin kuin sarake kerrallaan niin kuin lyhentämään sitä listaa ja esimerkiksi suodattamaan sieltä pois sellaiset, jotka selkeästi vaikka kaksoistutkinnon suorittajat, joilla sitten on on aina sitten se kaksi opiskeluoikeutta sekä ammatillisessa että lukiokoulutuksessa omansa. Mutta tosiaan, että tähän ei niinku pysty valitettavasti mitään sellaista yleissääntöä antamaan, että mikä opiskeluoikeus on oikein, koska se on niin kontekstiivinen niinku sidonnaista näissä tapauksissa. Mut tosiaan sekin hyvä muistaa, että näitä päällekkäisiä opiskeluoikeuksia ei huomioida niillä Kosken muilla raporteilla. Yes. Ja sitten mulla on tässä materiaalissa vielä semmoinen muistilista. Voi käyttää valtionosuusrahoituksessa käytettävien tietojen tarkistukseen, mutta mä en käy sitä nyt tässä webinaarissa läpi. Mä tänään lataan nämä raporttidiat sinne Kosken wikisivuille, niin voitte ladata sitten nämä itsellenne myös ja sitten käyttää sitä tietojen tarkistuksen apuna. Mutta vaihtaa taas tänne toiseen, eli käydään nämä tuki- ja materiaalit läpi vielä. Eli tässä on nämä tutut Koski-palvelulinkit, palvelun sähköpostiosoite koski@opintopolku.fi, ja Koski-palvelun kirjautuminen on tuolla virkailija.opintopolku.fi, ja Kosken digisivusto löytyy tuolla, ja sitten meillä on Koski-klinikat yleissivistävälle koulutukselle, joka toinen perjantai 9.30–10.30. Ja sitten Kosken käyttäjäohjeet koulutuksen järjestäjille. Ja sitten on tämä wikisivu, jolla julkaistaan nämä tiedon hyödyntäjien vertailuraportit. Ja siellä on nyt nämä lukiokoulutuksen ennakkoraportit julkaistu, niin kannattaa sitten ne ainakin käydä katsomassa.
Ja sitten on Koski-kehityksen työjonon seurantaa varten Wiki-sivu myös olemassa.